Evankeliumi Matteuksen mukaan. Ensimmäinen luku. Jeesuksen Kristuksen Daavidin pojan Abrahamin pojan syntykirja. Abrahamille syntyi Iisak. Iisakille syntyi Jaakob. Jaakobille syntyi Juuda ja tämän veljet. Juudalle syntyi Faares ja Seera Taamarista. Faarelle syntyi Esrom. Esromille syntyi Aram, Aramille syntyi Aminadab, Aminadabille syntyi Nahasson, Nahassonille syntyi Salmon, Salmonille syntyi Boaz Rahabista, Boalle syntyi Obed Ruutista, Obedille syntyi Isai, Isaille syntyi David kuningas, Davidille syntyi Salomo Uurian vaimosta. Salomolle syntyi Rehabeam, Rehabeamille syntyi Abia, Abialle syntyi Aasa. Aasalle syntyi Joosafat, Joosafatille syntyi Joram, Joramille syntyi Ussia, Ussialle syntyi Jootam, Jootamille syntyi Ahas, Ahalle syntyi Hiskia, Hiskialle syntyi Manasse, Manasselle syntyi Aamon. Aamonille syntyi Joosia, Joosialle syntyi Jekonia ja tämän veljet Babyloniin siirtämisen aikoina. Babyloniin siirtämisen jälkeen Jekonialle syntyi Sealtiel, Sealtielille syntyi Serubabel, Serubabelille syntyi Abiud, Abiudille syntyi Eliakim, Eliakimille syntyi Asor, Asorille syntyi Sadok. Sadokille syntyi Akim, Akimille syntyi Eliud, Eliudille syntyi Eliasar, Eliasarille syntyi Mattan, Mattanille syntyi Jaakob, Jaakobille syntyi Joosef, Marian mies, hänen josta syntyi Jeesus, jota kutsutaan Kristukseksi. Näin on sukupolvia Abrahamista Davidiin kaikkiaan 14 polvea. Ja Davidista Babyloniin siirtämisen 14 polvea, ja Babyloniin siirtämisestä Kristukseen asti 14 polvea. Jeesuksen Kristuksen syntyminen oli näin. Kun hänen äitinsä Maria oli kihlattu Joosefille, huomattiin hänen ennen heidän yhteen menoaan olevan raskaana pyhästä hengestä. Mutta kun Joosef, hänen miehensä, oli hurskas, ja koska hän ei tahtonut saattaa häntä häpeään, aikoi hän salaisesti hyljätä hänet. Mutta kun hän tätä ajatteli, niin katso, hänelle ilmestyi unessa Herran enkeli, joka sanoi, Joosef, Davidin poika, älä pelkää ottaa tykösi Mariaa, vaimoasi, sillä se, mikä hänessä on siinnyt, on pyhästä hengestä. Ja hän on synnyttävä pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus, sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Tämä kaikki on tapahtunut, että kävisi toteen, minkä Herra on puhunut profeetan kautta, joka sanoo, katso, neitsyt tulee raskaaksi, ja synnyttää pojan, ja tälle on annettava nimi Immanuel, mikä käännettynä on Jumala meidän kanssamme. Herättyään unesta Joosef teki, niin kuin Herran enkeli oli käskenyt hänen tehdä, ja otti vaimonsa tykönsä. Eikä yhtynyt häneen ennen kuin hän oli synnyttänyt pojan, ja hän antoi hänelle nimen Jeesus. Toinen luku. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, niin katso, tietäjiä tuli itäisiltä mailta Jerusalemiin, ja he sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas, sillä me näemme hänen tähtensä itäisillä mailla, ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Kun kuningas Herodes sen kuuli, hämmästyi hän ja koko Jerusalem hänen kanssaan, ja hän kokosi kaikki kansan ylipapit, ja kirjan oppineet, ja kyseli heiltä, missä Kristus oli syntyvä. He sanoivat hänelle, Juudean Betlehemissä, sillä näin on kirjoitettu profeetan kautta. Ja sinä, Betlehem, sinä Juudan seutu,
et suinkaan ole vähäisin Juudan ruhtinasten joukossa, sillä sinusta on lähtevä hallitsija, joka kaitsee minun kansaani Israelia. Silloin Herodes kutsui salaa tietäjät tykönsä ja tutkiskeli heiltä tarkoin, mihin aikaan tähti oli ilmestynyt. Ja hän lähetti heidät Betlehemiin, sanoen, menkää ja tiedustelkaa tarkasti lasta, ja kun sen löydätte, niin ilmoittakaa minulle, että minäkin tulisin häntä kumartamaan. Kuultuaan kuninkaan sanat he lähtivät matkalle, ja katso, tähti, jonka he olivat itäisillä mailla nähneet, kulki heidän edellään, kunnes se tuli sen paikan päälle, jossa lapsi oli, ja pysähtyi siihen. Nähdessään tähden he ihastuivat ylen suuresti, niin he menivät huoneeseen ja näkivät lapsen ynnä Marian, hänen äitinsä, ja he lankisivat maahan ja kumarsivat häntä, avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja, kultaa ja suitsuketta ja mirhaa. Ja Jumala kielsi heitä unessa Herodeksen tykö palaamasta. Ja he menivät toista tietä takaisin omaan maahansa. Mutta kun he olivat menneet, niin katso, Herran enkeli ilmestyi Joosefille unessa ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja pakene Egyptiin ja ole siellä siihen asti, kuin minä sinulle sanon. Sillä Herodes on etsivä lasta surmataakseen hänet, niin hän nousi, otti yöllä lapsen ja hänen äitinsä ja lähti Egyptiin, ja hän oli siellä Herodeksen kuolemaan asti, että kävisi toteen, minkä Herra on puhunut profeetan kautta, joka sanoo, Egyptistä minä kutsuin poikani. Silloin Herodes nähtyään, että tietäjät olivat hänet pettäneet, vihastui kovin ja lähetti tappamaan kaikki poikalapset Betlehemistä ja koko sen ympäristöstä, 2-vuotiaat ja nuoremmat. Sen mukaan kuin hän oli aikaa tietäjiltä tarkoin tiedustellut. Silloin kävi toteen, mikä on puhuttu profeetta Jeremian kautta, joka sanoo, ääni kuuluu Raamasta, itku ja iso parku, Raakel itkee lapsiansa, eikä lohdutuksesta huoli, kun heitä ei enää ole. Mutta kun Herodes oli kuollut, niin katso, Herran enkeli ilmestyi unessa Joosefille Egyptissä ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja mene Israelin maahan, sillä ne ovat kuolleet, jotka väijyvät lapsen henkeä. Niin hän nousi, otti lapsen ja hänen äitinsä ja meni Israelin maahan. Mutta kun hän kuuli, että Arkelaus hallitsi Judeaa isänsä Herodeksen jälkeen, niin hän pelkäsi mennä sinne. Ja hän sai unessa Jumalalta käskyn ja lähti Galilean alueelle. Ja sinne tultuaan hän asettui asumaan kaupunkiin, jonka nimi on Nasaret, että kävisi toteen, mikä profeettain kautta on puhuttu. Hän on kutsuttava nasarettilaiseksi. 3. luku. Niinä päivinä tuli Johannes kastaja ja saarnasi Juudean erämaassa. Ja sanoi, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Sillä hän on se, josta profeetta Esaias puhuu sanoen, huutavan ääni kuuluu erämaassa, valmistakaa Herralle tie, tehkää polut hänelle tasaisiksi. Ja Johanneksella oli puku kamelin karvoista ja vyötäisillään nahkavyö, ja hänen ruokanaan oli heinäsirkat ja metsähunaja. Silloin vaelsi hänen tykönsä Jerusalem ja koko Juudea ja kaikki Jordanin ympäristö, ja hän kastoi heidät Jordanin virrassa, kun he tunnustivat syntinsä. Mutta nähdessään paljon fariseuksia ja saddukkeuksia tulevan kasteelle, hän sanoi heille, te kyyrkäärmeitten sikiöt, kuka on neuvonnut teitä pakenemaan tulevaista vihaa? Tehkää sen tähden parannuksen soveliaita hedelmiä. Älkääkä luulkoo saattavanne sanoa mielessänne, onhan meillä isänä Abraham, sillä minä sanon teille, että Jumala voi näistä kivistä herättää lapsia Abrahamille.
Jo on kirves pantu puitten juurelle, jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, siis hakataan pois ja heitetään tuleen. Minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta se, joka minun jäljessäni tulee, on minua väkevämpi, jonka kenkiäkään minä en ole kelvollinen kantamaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Hänellä on viskimensä kädessään, ja hän puhdistaa puimatanterensa ja kokoaa nisunsa aittaan, mutta ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Silloin Jeesus tuli Galileasta Jordanille Johanneksen tykö hänen kastettavakseen, mutta tämä esteli häntä sanoen, minun tarvitsee saada sinulta kaste, ja sinä tulet minun tyköni. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, salli nyt, sillä näin meidän sopii täyttää kaikki vanhurskaus. Silloin hän salli sen hänelle. Kun Jeesus oli kastettu, nousi hän kohta vedestä ja katso, taivaat aukenivat ja hän näki Jumalan hengen tulevan alas niin kuin kyyhkysen ja laskeutuvan hänen päällensä. Ja katso, taivaista kuului ääni, joka sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. 4. luku. Sitten henki vei Jeesuksen ylös erämaahan perkeleen kiusattavaksi. Ja kun Jeesus oli paastunut 40 päivää ja 40 yötä, tuli hänen lopulta nälkä. Silloin kiusaaja tuli hänen luoksensa ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin käske näiden kivien muuttua leiviksi. Mutta hän vastasi ja sanoi, kirjoitettu on. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Silloin perkele otti hänet kansansa pyhään kaupunkiin ja asetti hänet pyhäkön harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas, sillä kirjoitettu on, hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta ja he kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen loukkaisi. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa, sinun Jumalaasi. Taas perkele otti hänet kansansa sangen korkealle vuorelle ja näytti hänelle kaikki maailman valtakunnat ja niiden loiston ja sanoi hänelle, tämän kaiken minä annan sinulle, jos lankeat maahan ja kumarrat minua. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, sillä kirjoitettu on, Herraa sinun Jumalaasi pitää sinun kumartaman ja häntä ainoata palvelemaan. Silloin perkele jätti hänet, ja katso, enkeleitä tuli hänen tykönsä, ja he tekivät hänelle palvelusta. Mutta kun Jeesus kuuli, että Johannes oli pantu vankeuteen, poistui hän Galileaan, ja hän jätti Nasaretin, ja meni asumaan Kapernaumiin, joka on meren rannalla, Sebulonin ja Naftalin alueella. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Esajan kautta, joka sanoo, Sebulonin maa ja Naftalin maa, meren tie, Jordanin tuon puoleinen maa, pakanain Galilea, kansa, joka pimeydessä istui, näki suuren valkeuden, ja jotka istuivat kuoleman maassa ja varjossa, niille koitti valkeus. Siitä lähtien Jeesus rupesi saarnaamaan ja sanomaan, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ja kulkiessaan Galilean järven rantaa hän näki kaksi veljestä, Simonin, jota kutsutaan Pietariksi, ja Andreaan hänen veljensä heittämässä verkkoa järveen, sillä he olivat kalastajia. Ja hän sanoi heille, seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Niin he jättivät kohta verkot ja seurasivat häntä. Ja käydessään siitä eteenpäin hän näki toiset kaksi veljestä, Jaakobin, Sebedeuksen pojan, ja Johanneksen, hänen veljensä, venheessä isänsä Sebedeuksen kanssa, laittamassa verkkojaan kuntoon. Ja hän kutsui heidät, niin he jättivät kohta venheen ja isänsä ja seurasivat häntä.
ja hän kierteli kautta koko Galilean ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista raihnautta, mitä kansassa oli. Ja maine hänestä levisi koko Syyriaan ja hänen luoksensa tuotiin kaikki sairastavaiset, monenlaisten tautien ja vaivojen rasittamat, riivatut, kuun vaihet tautiset ja halvatut, ja hän paransi heidät. Ja häntä seurasi suuri kansan paljous Galileasta ja Dekapolista ja Jerusalemista ja Juudeasta ja Jordanin tuolta puolen. Viides luku. Kun hän näki kansan joukot, nousi hän vuorelle, ja kun hän oli istuutunut, tulivat hänen opetuslapsensa hänen tykönsä. Niin hän avasi suunsa ja opetti heitä ja sanoi, autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuaita ovat hiljaiset, sillä he saavat maan periä. Autuaita ovat ne, jotka isuavat ja janoavat vanhurskautta, sillä heidät ravitaan. Autuaita ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Autuaita ovat rauhan tekijät, sillä heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttaman. Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita olette te, kun ihmiset minun tähteni teitä solvaavat ja vainoavat ja valhetellen puhuvat teistä kaikkinaista pahaa. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä teidän palkanne on suuri taivaissa, sillä samoin he vainosivat profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei enää kelpaa mihinkään muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Te olette maailman valkeus. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä, eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan, ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isänne, joka on taivaissa. Älkää luulkoo, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään, sillä totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katuavat, ei laista katua pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto, ennen kuin kaikki on tapahtunut. Sen tähden, joka purkaa yhdenkään näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, se pitää pienimmäksi taivasten valtakunnassa kutsuttoman. Mutta joka niitä noudattaa ja niin opettaa, se pitää kutsuttoman suureksi taivasten valtakunnassa. Sillä minä sanon teille, ellei teidän vanhurskautenne ole paljon suurempi kuin kirjanoppineiden ja fariseusten, niin te ette pääse taivasten valtakuntaan. Te olette kuulleet sanotuksi vanhoille, älä tapa, ja joka tappaa, se on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka vihastuu veljeensä, on ansainnut oikeuden tuomion. Ja joka sanoo veljelleen, sinä tyhjänpäiväinen, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Ja joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Sen tähden, jos tuot lahjaasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Suostu pian sopimaan riitapuolesi kanssa niin kauan kuin vielä olet hänen kanssaan tiellä, ettei riitapuolesi vetäisi sinua tuomarin eteen ja tuomari antaisi sinua oikeuden palvelijalle ja ettei sinua pantaisi vankeuteen. Totisesti minä sanon sinulle.
Sieltä et pääse ennen kuin maksat viimeisenkin rovon. Te olette kuulleet sanotuksi, älä tee huorin. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka katsoo naista himoiten häntä, on jo sydämessään tehnyt huorin hänen kansansa. Jos sinun oikea silmäsi viettelee sinua, repäise se pois ja heitä luotasi, sillä parempi on sinulle, että yksi jäsenistäsi joutuu hukkaan, kuin että koko ruumiisi heitetään helvettiin. Ja jos sinun oikea kätesi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä luotasi, sillä parempi on sinulle, että yksi jäsenistäsi joutuu hukkaan, kuin että koko ruumiisi menee helvettiin. On sanottu, joka hylkää vaimonsa, antakoon hänelle erokirjan. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka hylkää vaimonsa muun kuin huoruuden tähden, saattaa hänet tekemään huorin, ja joka nai hyljätyn, tekee huorin. Vielä olette kuulleet sanotuksi vanhoille, älä vanno väärin, ja täytä Herralle valasi. Mutta minä sanon teille, älkää ensinkään vannoko, älkää taivaan kautta, sillä se on Jumalan valtaistuin. Älkääkä maan kautta, sillä se on hänen jalkojensa astinlauta. Älkää myöskään Jerusalemin kautta, sillä se on suuren kuninkaan kaupunki. Äläkä vanno pääsi kautta, sillä et sinä voi yhtäkään hiusta tehdä valkeaksi, etkä mustaksi, vaan olkoon teidän puheenne on, on, tahi, ei, ei. Mitä siihen lisätään, se on pahasta. Te olette kuulleet sanotuksi, silmä silmästä ja hammas hampaasta. Mutta minä sanon teille, älkää tehkö pahalle vastarintaa, vaan jos joku lyö sinua oikealle poskelle, käännä hänelle toinenkin. Ja jos joku tahtoo sinun kanssasi käydä oikeutta ja ottaa ihokkaasi, anna hänen saada vaippasikin. Ja jos joku pakottaa sinua yhden virstan matkalle, kulje hänen kanssaan kaksi. Anna sille, joka sinulta anoo. Äläkä käännä selkääsi sille, joka sinulta lainaa pyytää. Te olette kuulleet sanotuksi, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainuavat, että olisitte isänne lapsia, joka on taivaissa, sillä hän antaa aurinkonsa koittaa niin pahoille kuin hyvillekin, ja antaa sataa niin väärille kuin vanhurskaillekin. Sillä jos te rakastatte niitä, jotka teitä rakastavat, mikä palkka teille siitä on tuleva? Eivätkö publikaanitkin tee samoin? Ja jos te osoitatte ystävällisyyttä ainoastaan veljellenne, mitä erinomaista te siinä teette? Eivätkö pakanatkin tee samoin? Olkaa siis te täydelliset, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. 6. luku. Kavahtakaa, ette harjoita vanhurskauttanne ihmisten nähden, että he teitä katselisivat. Muutoin ette saa palkkaa isältänne, joka on taivaissa. Sen tähden, kun annat almuja, älä soitata torvea edelläsi, niin kuin ulkokullatut tekevät synagogissa ja kaduilla saadakseen ylistystä ihmisiltä. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Vaan kun sinä almua annat, älköön vasen kätesi tietäkö, mitä oikea kätesi tekee, että almusi olisi salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Ja kun rukoilette, älkää olkoo niin kuin ulkokullatut, sillä he mielellään seisovat ja rukoilevat synagogissa ja katujen kulmissa, että ihmiset heidät näkisivät. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Vaan sinä kun rukoilet, mene kammioosi ja sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Ja kun rukoilette,
niin älkää tyhjiä hokekoon niin kuin pakanat, jotka luulivat, että heitä heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. Älkää siis olko heidän kaltaisiaan, sillä teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette, ennen kuin häneltä anottekaan. Rukoilkaa siis te näin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi, niin ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Ja kun paastuatte, älkää olko synkän näköisiä niin kuin ulkokullatut, sillä he tekevät kasvonsa surkeiksi, että ihmiset näkisivät heidän paastuavan. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Vaan kun sinä paastuat, niin voitele pääsi ja pese kasvosi, etteivät paastuamistasi näkisi ihmiset, vaan sinun isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Älkää kootkoo itsellenne aarteita maan päälle, missä koe ja ruoste raiskaa, ja missä varkaat murtautuvat sisään ja varastavat, vaan kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen, missä ei koe eikä ruoste raiskaa, ja missä eivät varkaat murtaudu sisään, eivätkä varasta. Sillä missä sinun aarteesi on, siellä on myös sinun sydämesi. Silmä on ruumiin lamppu. Jos siis silmäsi on terve, niin koko sinun ruumiisi on valaistu. Mutta jos silmäsi on viallinen, niin koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on, on pimeyttä, kuinka suuri onkaan pimeys? Ei kukaan voi palvella kahta Herraa, sillä hän on joko tätä vihaava ja toista rakastava, taikka tähän liittyvä ja toista halveksiva. Ette voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Sen tähden minä sanon teille, älkää murettiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte, älkääkä ruumistanne, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin, ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempi arvoiset kuin ne? Ja kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikäänsä kyynärenkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katselkaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat. Eivät ne työtä tee, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistussansa ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heitetään, eikö paljoa enemmin teitä, te vähäuskoiset? Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme, tahi mitä me juomme, tahi millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkia pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkia tätä tarvitsevan. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään.
riittää kullekin päivälle oma vaivansa. 7. luku. Älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi, sillä millä tuomiolla te tuomitsette, sillä teidät tuomitaan, ja millä mitalla te mittaatte, sillä teille mitataan. Kuinka näet rikan, joka on veljesi silmässä, mutta et huomaa malkaa omassa silmässäsi? Taikka kuinka saatat sanoa veljellesi, annas, minä otan rikan silmästäsi, ja katso, malka on omassa silmässäsi. Sinä ulkokullattu, ota ensin malka omasta silmästäsi, ja sitten sinä näet ottaa rikan veljesi silmästä. Älkää antako pyhää koirille, älkääkä heittäkö helmiänne sikojen eteen, etteivät ne tallaisi niitä jalkoihinsa ja kääntyisi ja repisi teitä. Anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Vai kuka teistä on se ihminen, joka antaa pojallensa kiven, kun tämä pyytää häneltä leipää, taikka kun hän pyytää kalaa, antaa hänelle käärmeen? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon enemmän teidän isänne, joka on taivaissa, antaa sitä, mikä hyvää on, niille, jotka sitä häneltä anovat? Sen tähden, kaikki mitä te tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää myös te samoin heille, sillä tämä on laki ja profeetat. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään. Ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältä ovat raatelevaisia susia. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eihän orjan tappuroista koota viinirypäleitä, eikä ohdakkeista viikunoita. Näin jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä. Mutta huono puu tekee pahoja hedelmiä. Ei saata hyvä puu kasvaa pahoja hedelmiä, eikä huono puu kasvaa hyviä hedelmiä. Jokainen puu, joka ei tee hyvää hedelmää, hakataan pois ja heitetään tuleen. Niin te siis tunnette heidät heidän hedelmistään. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa, ja silloin minä lausun heille julki. Minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Sen tähden on jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät sitä huonetta vastaan. Mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi, ja rankkasade lankesi, ja virrat tulvivat, ja tuulet puhalsivat, ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, ja se sortui, ja sen sortuminen oli suuri. Ja kun Jeesus lopetti nämä puheet, olivat kansan joukot hämmästyksissään hänen opetuksestansa, sillä hän opetti heitä niin kuin se, jolla valta on, eikä niin kuin heidän kirjan oppineensa. 8. luku. Kun hän astui alas vuorelta, seurasi häntä suuri kansan paljous, ja katso,
tuli pitallinen mies ja kumartui maahan hänen eteensä ja sanoi, Herra, jos tahdot, niin sinä voit minut puhdistaa. Niin hän ojensi kätensä, kosketti häntä ja sanoi, minä tahdon, puhdistu. Ja kohta hän puhdistui pitalistaan. Ja Jeesus sanoi hänelle, katso, et puhu tästä kenellekään, vaan mene ja näytä itsesi papille ja uhraa lahja, jonka Mooses on säätänyt todistukseksi heille. Ja kun hän saapui Kapernaumiin, tuli hänen tykönsä sadan päämies ja rukoili häntä ja sanoi, Herra, minun palvelijani makaa kotona halvattuna ja on kovissa vaivoissa. Hän sanoi hänelle, minä tulen ja parannan hänet. Mutta sadan päämies vastasi ja sanoi, Herra, en minä ole sen arvoinen, että tulisit minun kattuni alle, vaan sano ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Sillä minä itsekin olen toisen vallan alainen, ja minulla on sotamiehiä käskyni alaisina, ja minä sanon tälle, mene, ja hän menee, ja toiselle, tule, ja hän tulee, ja palvelijalleni, tee tämä, ja hän tekee. Tämän kuultuaan Jeesus ihmetteli ja sanoi niille, jotka häntä seurasivat, totisesti minä sanon teille, en ole kenelläkään Israelissa löytänyt näin suurta uskoa. Ja minä sanon teille, monet tulevat idästä ja lännestä ja aterioitsevat Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin kanssa taivasten valtakunnassa, mutta valtakunnan lapset heitetään ulos pimeyteen, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ja Jeesus sanoi sadan päämiehelle, mene niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtukoon. Ja palvelija parani sillä hetkellä. Kun Jeesus tuli Pietarin kotiin, näki hän hänen anoppinsa makaavan sairaana kuumeessa. Niin hän koski tämän käteen, ja kuume lähti hänestä, ja hän nousi ja palveli häntä. Mutta illan tultua tuotiin hänen tykönsä monta riivattua, ja hän ajoi henget ulos sanalla, ja kaikki sairaat hän paransi, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Esajan kautta, joka sanoo, hän otti päällensä meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. Mutta kun Jeesus näki paljon kansaa ympärillään, käski hän lähteä toiselle rannalle. Ja eräs kirjan oppinut tuli ja sanoi hänelle, opettaja, minä seuraan sinua, mihin ikinä menet. Niin Jeesus sanoi hänelle, ketuilla on luolat ja taivaan linnuilla pesät, mutta ihmisen pojalla ei ole, mihin hän päänsä kallistaisi. Ja eräs toinen hänen opetuslapsistaan sanoi hänelle, Herra, salli minun ensin käydä hautaamassa isäni. Mutta Jeesus sanoi hänelle, seuraa sinä minua ja anna kuolleiden haudata kuolleensa. Ja hän astui venheeseen ja hänen opetuslapsensa seurasivat häntä. Ja katso, järvellä nousi kova myrsky niin, että venhe peittyi aaltoihin, mutta hän nukkui. Niin, he menivät ja herättivät hänet sanoen, Herra, auta, me hukumme. Hän sanoi heille, te vähäuskoiset, miksi olette pelkureita? Silloin hän nousi ja nuhteli tuulia ja järveä ja tuli aivan tyven ja ihmiset ihmettelivät ja sanoivat, millainen tämä on, kun sekä tuulet että meri häntä tottelevat? Kun hän tuli toiselle rannalle gadaralaisten alueelle, tuli häntä vastaan kaksi riivattua, jotka olivat haudoista lähteneet ja olivat kovin raivoisia, niin ettei kukaan voinut sitä tietä kulkea. Ja katso, he huusivat sanoen, mitä sinulla on meidän kanssamme tekemistä, sinä Jumalan poika? Oletko tullut tänne vaivaamaan meitä ennen aikaa? Ja etäällä heistä kävi suuri sikalauma laitumella. Niin riivaaja henget pyysivät häntä sanoen, jos ajat meidät pois, niin lähetä meidät sikalaumaan. Ja hän sanoi niille, menkää. Silloin ne lähtivät heistä ja menivät sikoihin. Ja katso, koko lauma syöksyi jyrkännettä alas järveen ja hukkui veteen.
Mutta paimentajat pakenivat ja he menivät kaupunkiin ja ilmoittivat kaikki myöskin sen, miten riivattujen oli käynyt. Ja katso, koko kaupunki lähti Jeesusta vastaan ja kun he hänet näkivät, pyysivät he häntä menemään pois heidän alueeltaan. 9. luku. Ja hän astui venheeseen, meni jälleen toiselle rannalle ja tuli omaan kaupunkiinsa. Ja katso, hänen tykönsä tuotiin halvattu mies, joka makasi vuoteella. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, sanoi hän halvatulle, poikani, ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja katso, muutamat kirjanoppineista sanoivat mielessään, tämä pilkkaa Jumalaa. Mutta Jeesus ymmärsi heidän ajatuksensa ja sanoi, miksi te ajattelette pahaa sydämessänne, sillä kumpi on helpompaa sanoako, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi vai sanoa nouse ja käy. Mutta tietääksenne, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, niin hän sanoi halvatulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Ja hän nousi ja lähti kotiinsa. Mutta kun kansanjoukot sen näkivät, peljestyivät he ja ylistivät Jumalaa, joka oli antanut sen kaltaisen vallan ihmisille. Ja sieltä kulkiessaan ohi Jeesus näki miehen, jonka nimi oli Matteus, istumassa tulliasemalla ja sanoi hänelle, seuraa minua. Niin tämä nousi ja seurasi häntä. Ja kun hän aterioi hänen kodissaan, niin katso, tuli monta publikaania ja syntistä, ja he aterioivat Jeesuksen ja hänen opetuslastensa kanssa. Ja kun fariseukset sen näkivät, sanoivat he hänen opetuslapsilleen, miksi teidän opettajanne syö publikaanien ja syntisten kanssa? Mutta kun Jeesus sen kuuli, sanoi hän, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Mutta menkää ja oppikaa, mitä tämä on. Laupeutta minä tahdon, enkä uhria, sillä en minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Silloin Johanneksen opetuslapset tulivat hänen tykönsä ja sanoivat, me ja fariseukset paastuamme paljon, miksi sinun opetuslapsesi eivät paastua? Niin Jeesus sanoi heille, eivät hän häävieraat voi surra niin kauan kuin ylkä on heidän kanssaan. Mutta päivät tulevat, jolloin ylkä otetaan heiltä pois, ja silloin he paastuavat. Ei kukaan pane vanuttamattomasta kankaasta paikkaa vanhaan vaippaan, sillä semmoinen täytetilkku räpii palasen vaipasta, ja reikä tulee pahemmaksi. Eikä nuorta viiniä lasketa vanhoihin nahkaleileihin. Muutoin leilit pakahtuvat, ja viini juoksee maahan, ja leilit turmeltuvat, vaan nuori viini lasketaan uusiin leileihin, ja niin molemmat säilyvät. Kun hän tätä heille puhui, niin katso, eräs päämies tuli ja kumartui maahan hänen eteensä ja sanoi, minun tyttäreni kuoli juuri ikään, mutta tule ja pane kätesi hänen päällensä, niin hän virkuaa eloon. Niin Jeesus nousi ja seurasi häntä opetuslapsinensa. Ja katso, nainen, joka oli sairastanut verenjuoksua 12 vuotta, tuli takapäin ja kosketti hänen vaippansa tupsua, sillä hän sanoi itsekseen, jos vain saan koskettaa hänen vaippansa, niin minä tulen terveeksi. Silloin Jeesus kääntyi, näki hänet ja sanoi, tyttäreni, ole turvallisella mielellä, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Ja sillä hetkellä nainen tuli terveeksi. Ja kun Jeesus tuli päämiehen taloon ja näki huilun soittajat ja hälisevän väkijoukon, sanoi hän, menkää pois, sillä tyttö ei ole kuollut, vaan nukkuu, niin he nauroivat häntä. Mutta kun väkijoukko oli ajettu ulos, meni hän sisälle ja tarttui hänen käteensä ja tyttö nousi. Ja sanoma tästä levisi koko siihen maahan
ja kun Jeesus kulki sieltä, seurasi häntä kaksi sokeaa huutaen ja sanoen, Daavidin poika, armahda meitä. Ja hänen mentyänsä huoneeseen sokeat tulivat hänen tykönsä, ja Jeesus sanoi heille, uskotteko, että minä voin sen tehdä? He sanoivat hänelle, uskomme Herra. Silloin hän kosketti heidän silmiänsä ja sanoi, tapahtukoon teille uskonne mukaan. Ja heidän silmänsä aukenivat, ja Jeesus varoitti heitä vakavasti sanoen, katsokaa, ettei kukaan saa tästä tietää. Mutta he menivät pois ja levittivät sanomaa hänestä koko siihen maahan. Ja katso, näiden lähdettyä tuotiin hänen tykönsä mykkämies, joka oli riivattu. Ja kun riivaaja oli ajettu ulos, niin mykkä puhui, ja kansa ihmetteli sanoen, tällaista ei ole Israelissa ikinä nähty. Mutta fariseukset sanoivat, riivaajain päämiehen voimalla hän ajaa ulos riivaajia. Ja Jeesus vaelsi kaikki kaupungit ja kylät ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista raihnautta. Ja nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli, kun he olivat nääntyneet ja hyljetyt niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Silloin hän sanoi opetuslapsillensa, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elon korjuuseensa. 10. luku. Ja hän kutsui tykönsä ne 12 opetuslastaan ja antoi heille vallan ajaa ulos saastaisia henkiä ja parantaa kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista raihnautta. Ja nämä ovat niiden 12 apostolin nimet. Ensimmäinen oli Simon, jota kutsuttiin Pietariksi, ja Andreas hänen veljensä, sitten Jaakob, Sebedeuksen poika, ja Johannes hänen veljensä, Filippus ja Bartolomeus, Tuomas ja Matteus, publikaani Jaakob, Alfeuksen poika, ja Lebbeus, lisänimeltä Taddeus, Simon Kananeus ja Juudas Iskariot, sama, joka hänet kavalsi. Nämä 12 Jeesus lähetti ja käski heitä sanoen, älköön tienne viekö pakanain luokse, älkääkä menkö mihinkään samarialaisten kaupunkiin, vaan menkää ennemmin Israelin huoneen kadonneitten lammasten tykö. Ja missä kuljette, saarnatkaa ja sanokaa, taivasten valtakunta on tullut lähelle, parantakaa sairaita. Herättäkää kuolleita, puhdistakaa pitallisia, ajakaa ulos riivaajia. Lahjaksi olette saanneet, lahjaksi antakaa. Älkää varustako itsellenne kultaa, älkää hopiata, älkääkä vaskea vyöhönne. Älkää laukkua matkalle, älkää kahta ihokasta, älkää kenkiä, älkääkä sauvaa, sillä työmies on ruokansa ansainnut. Ja mihin kaupunkiin tai kylään te tulettekin, tiedustelkaa, kuka siellä on arvollinen, ja jääkää hänen luokseen, kunnes sieltä lähdette, ja tullessanne taloon tervehtikää sitä. Ja jos talo on arvollinen, tulkoon sille teidän rauhanne, mutta jos se ei ole arvollinen, palatkoon teidän rauhanne teille takaisin. Ja missä teitä ei oteta vastaan, eikä teidän sanojanne kuulla, lähtekää pois siitä talosta tai siitä kaupungista, ja pudistakaa tomu jaloistanne. Totisesti minä sanon teille, Sodoman ja Gomorran maan on tuomiopäivänä oleva helpompi kuin sen kaupungin. Katso, minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle, olkaa siis älykkäät kuin käärmeet ja viattomat kuin kyyhkyset. Kavahtakaa ihmisiä, sillä he vetävät teidät oikeuksiin, ja synagogissaan he teitä ruoskivat, ja teidät viedään maaherrain ja kuningasten eteen minun tähteni, todistukseksi heille ja pakanoille.
Mutta kun he vetävät teitä oikeuteen, älkää huolehtiko siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan sillä hetkellä, mitä teidän on puhuminen. Sillä ette te itse puhu, vaan teidän isänne henki puhuu teissä, ja veli antaa veljensä kuolemaan, ja isä lapsensa, ja lapset nousevat vanhempiansa vastaan ja tappavat heidät. Ja te joudutte kaikkien vihattaviksi minun nimeni tähden, mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Ja kun teitä vainotaan yhdessä kaupungissa, paetkaa toiseen, sillä totisesti minä sanon teille, te ette ehdi loppuun käydä Israelin kaupunkeja ennen kuin ihmisen poika tulee. Ei ole opetuslapsi opettajaansa parempi, eikä palvelija parempi isäntäänsä. Opetuslapselle riittää, että hänelle käy niin kuin hänen opettajalleen, ja palvelijalle, että hänelle käy niin kuin hänen isännälleen. Jos he perheen isäntää ovat sanoneet Belzebulliksi, kuinka paljon enemmän hänen perheväkeään. Älkää siis peljätkö heitä, sillä ei ole mitään peitettyä, mikä ei tule paljastetuksi, eikä mitään salattua, mikä ei tule tunnetuksi. Minkä minä sanon teille pimeässä, se puhukaa päivän valossa, ja minkä kuulette kuiskattavan korvaanne, se julistakaa katoilta. Älkääkä peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua, vaan ennemmin peljätkää häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin, eikö kahta varpusta myydä yhteen ropoon. Eikä yksikään niistä putua maahan teidän isänne sallimatta, ovatpa teidän päänne hiuksetkin kaikki luetut. Älkää siis peljätkö, te olette suurempi arvoiset kuin monta varpusta. Sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaissa. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaissa. Älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhaa maan päälle. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan, sillä minä olen tullut nostamaan pojan riitaan isänsä vastaan ja tyttären äitiänsä vastaan ja minian anoppiansa vastaan. Ja ihmisen vihamieheksi tulevat hänen omat perhekuntalaisensa, joka rakastaa isänsä taikka äitiänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka rakastaa poikaansa taikka tytärtänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Joka löytää elämänsä, kadottaa sen, ja joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Joka ottaa tykönsä teidät, se ottaa tykönsä minut. Ja joka ottaa minut tykönsä, ottaa tykönsä hänet, joka on minut lähettänyt. Joka profeetan ottaa tykönsä profeetan nimen tähden, saa profeetan palkan. Ja joka vanhurskaan ottaa tykönsä vanhurskaan nimen tähden, saa vanhurskaan palkan. Ja kuka hyvänsä antaa yhdelle näistä pienistä maljallisen kylmää vettä hänen juodaksensa opetuslapsen nimen tähden, totisesti minä sanon teille, hän ei jää palkkaansa vaille. 11. luku. Ja kun Jeesus oli antanut 12 opetuslapselleen kaikki nämä käskyt, niin hän lähti sieltä opettamaan ja saarnaamaan heidän kaupunkeihinsa. Mutta kun Johannes vankilassa ollessaan kuuli Kristuksen teot, lähetti hän opetuslapsiansa sanomaan hänelle, oletko sinä se tuleva vai pitääkö meidän toista odottaman? Niin Jeesus vastasi ja sanoi heille, menkää ja kertokaa Johannekselle mitä kuulette ja näette. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät, pitaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat ja kuolleet herätetään ja köyhillä julistetaan evankeliumia. Ja autuas on se, joka ei loukkaannu minuun. Kun he olivat menneet, rupesi Jeesus puhumaan kansalle Johanneksesta. Mitä te lähditte erämaahan katselemaan? Ruokuako?
jota tuuli huojuttaa? Vai mitä lähditte katsomaan? Ihmistäkö hienoihin vaatteisiin puettua? Katso, hienopukuiset ovat kuningasten kartanoissa. Vai mitä te lähditte? Profeettaako katsomaan? Totisesti minä sanon teille, hän on enemmän kuin profeetta. Tämä on se, josta on kirjoitettu. Katso, minä lähetän enkelini sinun edelläsi ja hän on valmistava tiesi sinun eteesi. Totisesti minä sanon teille, ei ole vaimoista syntyneiden joukosta noussut suurempaa kuin Johannes Kastaja, mutta vähäisin taivasten valtakunnassa on suurempi kuin hän. Mutta Johannes Kastajan päivistä tähän asti hyökätään taivasten valtakuntaa vastaan, ja hyökkääjät tempaavat sen itselleen. Sillä kaikki profeetat ja laki ovat ennustaneet Johannekseen asti, ja jos tahdotte ottaa vastaan, hän on Elias, joka oli tuleva, jolla on korvat, se kuulkoon. Mutta mihin minä vertaan tämän sukupolven? Se on lasten kaltainen, jotka istuvat toreilla ja huutavat toisilleen sanoen, me soitimme teille huilua ja te ette karkeloineet, me veisasimme itkuvirsiä ja te ette valittaneet. Sillä Johannes tuli, hän ei syö eikä juo, ja he sanovat, hänessä on riivaaja. Ihmisen poika tuli, hän syö ja juo, ja he sanovat, katso, syömäriä ja viinijuojaa, publikaanien ja syntisten ystävää. Ja viisaus on oikeaksi näytetty teoissansa. Sitten hän rupesi nuhtelemaan niitä kaupunkeja, joissa useimmat hänen voimalliset tekonsa olivat tapahtuneet, siitä, etteivät ne olleet tehneet parannusta. Voi sinua Korasin, voi sinua Betsaida, sillä jos ne voimalliset teot, jotka ovat tapahtuneet teissä, olisivat tapahtuneet Tyyrossa ja Siidonissa, niin nämä jo aikaa sitten olisivat säkissä ja tuhassa tehneet parannuksen. Mutta minä sanon teille, Tyyron ja Siidonin on tuomiopäivänä oleva helpompi kuin teidän. Ja sinä, Kapernaum, korotetaankohan sinut hamaan taivaaseen? Hamaan tuonelaan on sinun astuttava alas, sillä jos ne voimalliset teot, jotka ovat tapahtuneet sinussa, olisivat tapahtuneet Sodomassa, niin se seisoisi vielä tänäkin päivänä. Mutta minä sanon teille, Sodoman maan on tuomiopäivänä oleva helpompi kuin sinun. Siihen aikaan Jeesus johtui puhumaan sanoen, minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra, että olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsen mielisille. Niin, Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. Kaikki on minun Isäni antanut minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne poikaa kuin Isä, eikä Isää tunne kukaan muu kuin poika, ja se, kenelle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne, sillä minun ikeeni on sovelias ja minun kuormani on keveä. 12. luku. Siihen aikaan Jeesus kulki sapattina viljavainioiden halki, ja hänen opetuslastensa oli nälkä, ja he rupesivat katkomaan tähkäpäitä ja syömään. Mutta kun fariseukset sen näkivät, sanoivat he hänelle, katso, sinun opetuslapsesi tekevät, mitä ei ole lupa tehdä sapattina. Niin hän sanoi heille, ettekö ole lukeneet, mitä David teki, kun hänen ja hänen seuralaistensa oli nälkä. Kuinka hän meni Jumalan huoneeseen ja kuinka he söivät näkyleivät, joita ei hänen eikä hänen seuralaistensa ollut lupa syödä, vaan ainoastaan pappien. Tai ettekö ole lukeneet laista, että papit sapattina pyhäkössä rikkovat sapatin ja ovat kuitenkin syyttömät? Mutta minä sanon teille, tässä on se, joka on pyhäkköä suurempi, mutta jos tietäisitte, mitä tämä on. Laupeutta minä tahdon, enkä uhria,
niin te ette tuomitsisi syyttömiä, sillä ihmisen poika on sapatin herra. Ja hän lähti sieltä ja tuli heidän synagogaansa. Ja katso, siellä oli mies, jonka käsi oli kuivettunut. Niin he kysyivät häneltä sanoen, onko luvallista sapattina parantaa, voidaksensa nostaa syytteen häntä vastaan. Niin hän sanoi heille, kuka teistä on se mies, joka ei, jos hänen ainoa lampaansa putoaa sapattina kuoppaan, tartu siihen ja nosta sitä ylös. Kuinka paljon suurempi arvoinen onkaan ihminen kuin lammas. Sen tähden on lupa tehdä sapattina hyvää. Sitten hän sanoi miehelle, ojenna kätesi, ja hän ojensi, ja se tuli entiselleen terveeksi niin kuin toinenkin. Niin fariseukset lähtivät ulos ja pitivät neuvoa häntä vastaan surmataksensa hänet, mutta kun Jeesus huomasi sen, väistyi hän sieltä pois, ja monet seurasivat häntä, ja hän paransi heidät kaikki. Ja hän varoitti vakavasti heitä saattamasta häntä julki, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetta Esaian kautta, joka sanoo, katso minun palvelijani, jonka minä olen valinnut, minun rakkaani, johon minun sieluni on mielistynyt. Minä panen henkeni häneen, ja hän on saattava oikeuden sanomaa pakanoille. Ei hän riitele eikä huuda, ei hänen ääntensä kuule kukaan kaduilla. Särjettyä ruokua hän ei muserra, ja suitsevaista kynttilän sydäntä hän ei sammuta, kunnes hän saattaa oikeuden voittoon, ja hänen nimeensä pakanat panevat toivonsa. Silloin tuotiin hänen tykönsä riivattu mies, joka oli sokia ja mykkä, ja hän paransi hänet niin, että mykkä puhui ja näki, ja kaikki kansa hämmästyi ja sanoi, eiköhän tämä ole Daavidin poika. Mutta kun fariseukset sen kuulivat, sanoivat he, tämä ei aja riivaajia ulos kenenkään muun kuin Belzebulin riivaajain päämiehen voimalla. Mutta hän tiesi heidän ajatuksensa ja sanoi heille, jokainen valtakunta, joka riitautuu itsensä kanssa, joutuu autioksi, eikä mikään kaupunki tai talo, joka riitautuu itsensä kanssa, pysy pystyssä. Jos nyt saatana ajaa ulos saatanan, niin hän on riitautunut itsensä kanssa. Kuinka siis hänen valtakuntansa pysyy pystyssä? Ja jos minä Belzebulin voimalla ajan ulos riivaajia, kenenkä voimalla sitten teidän lapsenne ajavat niitä ulos? Niinpä he tulevat olemaan teidän tuomarinne. Mutta jos minä Jumalan hengen voimalla ajan ulos riivaajia, niin on Jumalan valtakunta tullut teidän tykönne. Taikka kuinka voi kukaan tunkeutua väkevän taloon ja ryöstää hänen tavaroitansa, ellei hän ensin sido sitä väkevää, vasta sitten hän ryöstää tyhjäksi hänen talonsa. Joka ei ole minun kansani, se on minua vastaan, ja joka ei minun kansani kokoa, se hajottaa. Sen tähden minä sanon teille, jokainen synti ja pilkka annetaan ihmisille anteeksi, mutta hengen pilkkaamista ei anteeksi anneta. Ja jos joku sanoo sanan ihmisen poikaa vastaan, niin hänelle annetaan anteeksi. Mutta jos joku sanoo jotakin pyhää henkeä vastaan, niin hänelle ei anteeksi anneta, ei tässä maailmassa eikä tulevassa. Joko tehkää puu hyväksi ja sen hedelmä hyväksi, tahi tehkää puu huonoksi ja sen hedelmä huonoksi, sillä hedelmästä puu tunnetaan. Te kyykäärmeitten sikiöt. Kuinka te saattaisitte hyvää puhua, kun itse olette pahoja? Sillä sydämen kyllyydestä suu puhuu. Hyvä ihminen tuo hyvän runsaudesta esille hyvää, ja paha ihminen tuo pahan runsaudesta esille pahaa. Mutta minä sanon teille, jokaisesta turhasta sanasta, minkä ihmiset puhuvat, pitää heidän tekemän tili tuomiopäivänä. Sillä sanoistasi sinut julistetaan vanhurskaaksi, ja sanoistasi sinut tuomitaan syylliseksi. Silloin muutamat kirjan oppineista ja fariseuksista vastasivat hänelle sanoen, opettaja, me tahdomme nähdä sinulta merkin. Mutta hän vastasi heille ja sanoi,
Tämä paha ja avion rikkoja sukupolvi tavoittelee merkkiä, mutta sille ei anneta muuta merkkiä kuin profeetta Joonaan merkki. Sillä niin kuin Joonas oli meripedon vatsassa 3 päivää ja 3 yötä, niin on myös ihmisen poika oleva maan povessa 3 päivää ja 3 yötä. Niiniven miehet nousevat tuomiolle yhdessä tämän sukupolven kanssa ja tulevat sille tuomioksi. Sillä he tekivät parannuksen Joonaan saarnan vaikutuksesta, ja katso, tässä on enempi kuin Joonas. Etelän kuningatar on heräjävä tuomiolle tämän sukupolven kanssa ja tuleva sille tuomioksi, sillä hän tuli maan ääristä kuulemaan Salomon viisautta, ja katso, tässä on enempi kuin Salomo. Kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja ja etsii lepua, eikä löydä. Silloin se sanoo, minä palaan huoneeseeni, josta lähdin, ja kun se tulee, tapaa se huoneen tyhjänä ja lakaistuna ja kaunistettuna. Silloin se menee ja ottaa mukaansa 7 muuta henkeä, pahempaa kuin se itse, ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä. Ja sen ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset, niin käy myös tälle pahalle sukupolvelle. Hänen vielä puhuessaan kansalle katso, hänen äitinsä ja veljensä seisoivat ulkona tahtoen häntä puhutella. Niin joku sanoi hänelle, katso, sinun äitisi ja veljesi seisovat ulkona ja tahtovat sinua puhutella. Mutta hän vastasi ja sanoi sille, joka sen hänelle ilmoitti, kuka on minun äitini ja ketkä ovat minun veljeni? Ja hän ojensi kätensä opetuslastensa puoleen ja sanoi, katso minun äitini ja veljeni, sillä jokainen, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon, on minun veljeni ja sisareni ja äitini. 13. luku. Sinä päivänä Jeesus lähti asunnostaan ja istui järven rannalle. Ja hänen tykönsä kokoontui paljon kansaa, jonka tähden hän astui venheeseen ja istuutui, ja kaikki kansa seisoi rannalla. Ja hän puhui heille paljon vertauksilla ja sanoi, katso, kylväjä meni kylvämään, ja hänen kylväessään putosivat muutamat siemenet tien oheen, ja linnut tulivat ja söivät ne. Toiset putosivat kallioperälle, jossa niillä ei ollut paljon maata, ja ne nousivat kohta oralle, kun niillä ei ollut syvää maata. Mutta auringon noustua ne pahtuivat, ja kun niillä ei ollut juurta, niin ne kuivettuivat. Toiset taas putosivat orjan tappuroihin, ja orjan tappurat nousivat ja tukahuttivat ne. Ja toiset putosivat hyvään maahan, ja antoivat sadon, mitkä 100, mitkä 60, mitkä 30 jyvää, jolla on korvat, se kuulkoon. Niin hänen opetuslapsensa tulivat ja sanoivat hänelle, minkä tähden sinä puhut heille vertauksilla? Hän vastasi ja sanoi, sen tähden, että teidän on annettu tuntea taivasten valtakunnan salaisuudet, mutta heidän ei ole annettu, sillä sille, jolla on, annetaan, ja hänelle on oleva yltäkyllin, mutta siltä, jolla ei ole, otetaan pois sekin, mikä hänellä on. Sen tähden minä puhun heille vertauksilla, että he näkevin silmin eivät näe ja kuulevin korvin eivät kuule, eivätkä ymmärrä. Ja heissä käy toteen Esajan ennustus, joka sanoo, kuulemalla kuulkaa, älkääkä ymmärtäkö, ja näkemällä nähkää, älkääkä käsittäkö. Sillä paatunut on tämän kansan sydän. Ja korvillaan he työläästi kuulevat, ja silmänsä he ovat ummistaneet, etteivät he näkisi silmillään, eivät kuulisi korvillaan, eivät ymmärtäisi sydämellään, eivätkä kääntyisi, ja etten minä heitä parantaisi. Mutta autuat ovat teidän silmänne, koska ne näkevät, ja teidän korvanne, koska ne kuulevat, sillä totisesti minä sanon teille, monet profeetat ja vanhurskaat ovat halunneet nähdä, mitä te näette, eivätkä ole nähneet, ja kuulla, mitä te kuulette, eivätkä ole kuulleet. Kuulkaa siis te vertaus kylväjästä.
Kun joku kuulee valtakunnan sanan eikä ymmärrä, niin tulee paha ja tempaa pois sen, mikä hänen sydämensä kylvettiin. Tämä on se, mikä kylvettiin tien oheen. Mikä kallioperälle kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja heti ottaa sen ilolla vastaan. Mutta hänellä ei ole juurta itsessään, vaan hän kestää ainoastaan jonkun aikaa, ja kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois. Mikä taas orjan tappuroihin kylvettiin, on se, joka kuulee sanan, mutta tämän maailman huoli ja rikkauden viettelys tukahuttavat sanan, ja hän jää hedelmättömäksi. Mutta mikä hyvään maahan kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja ymmärtää sen, ja myös tuottaa hedelmän ja tekee, mikä 100 jyvää, mikä 60, mikä 30. Toisen vertauksen hän puhui heille sanoen, taivasten valtakunta on verrattava miehen, joka kylvi hyvän siemenen peltoonsa, mutta ihmisten nukkuessa hänen vihamiehensä tuli ja kylvi lustetta nisun sekaan ja meni pois. Ja kun laiho kasvoi ja teki hedelmää, silloin lustekin tuli näkyviin, niin perheen isännen palvelijat tulivat ja sanoivat hänelle, Herra, etkö kylvennyt peltoosi hyvää siementä? Mistä siihen sitten on tullut lustetta? Hän sanoi heille, sen on vihamies tehnyt. Niin palvelijat sanoivat hänelle, tahdotko, että menemme ja kokoamme sen? Mutta hän sanoi, en, ette lustetta kootessanne, nyhtäisi sen mukana nisuakin. Antakaa molempain kasvaa yhdessä elon leikkuuseen asti, ja elon aikana minä sanon leikkuumiehille, kootkaa ensin luste ja sitokaa se kimppuihin poltettavaksi, mutta nisu korjatkaa minun aittaani. Vielä toisen vertauksen hän puhui heille sanoen, taivasten valtakunta on sinapin siemenen kaltainen, jonka mies otti ja kylvi peltoonsa. Se on kaikista siemenistä pienin, mutta kun se on kasvanut, on se suurin vihannes kasveissa ja tulee puuksi, niin että taivaan linnut tulevat ja tekevät pesänsä sen oksille. Taas toisen vertauksen hän puhui heille, taivasten valtakunta on hapatuksen kaltainen, jonka nainen otti ja sekoitti 3 vakalliseen jauhoja, kunnes kaikki happani. Tämän kaiken Jeesus puhui kansalle vertauksilla, ja ilman vertausta hän ei puhunut heille mitään. Että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetan kautta, joka sanoo, minä avaan suuni vertauksiin, minä tuon ilmi sen, mikä on ollut salassa maailman perustamisesta asti. Sitten hän laski luotaan kansan joukot ja meni asuntoonsa, ja hänen opetuslapsensa tulivat hänen tykönsä ja sanoivat, selitä meille vertaus pellon lusteesta. Niin hän vastasi ja sanoi, hyvän siemenen kylväjä on ihmisen poika, pelto on maailma. Hyvä siemen ovat valtakunnan lapset, mutta lusteet ovat pahan lapset. Vihamies, joka ne kylvi, on perkele. Elon aika on maailman loppu, ja leikkuumiehet ovat enkelit. Niin kuin lusteet kootaan ja tulessa poltetaan, niin on tapahtuva maailman lopussa. Ihmisen poika lähettää enkelinsä, ja he kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka ovat pahennukseksi ja jotka tekevät laittomuutta, ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Silloin vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko, jolla on korvat se kuulkoon. Taivasten valtakunta on peltoon kätketyn aarteen kaltainen, jonka mies löysi ja kätki, ja siitä iloissaan hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon. Vielä taivasten valtakunta on kuin kauppias, joka etsi kalliita helmiä, ja löydettyään yhden kallisarvoisen helmen, hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen. Vielä taivasten valtakunta on nuotan kaltainen, joka heitettiin mereen ja kokosi kaikki naisia kaloja. Ja kun se tuli täyteen, vetivät he sen rannalle, istuutuivat ja kokosivat hyvät astioihin, mutta kelvottomat he viskasivat pois.
Näin on käyvä maailman lopussa. Enkelit lähtevät ja erottavat pahat vanhurskaista ja heittävät heidät tuliseen pätsiin. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Oletteko ymmärtäneet tämän kaiken? He vastasivat hänelle, olemme. Ja hän sanoi heille, niin on jokainen kirjan oppinut, joka on tullut taivasten valtakunnan opetuslapseksi perheen isännen kaltainen, joka tuo aarre kammiostaan esille uutta ja vanhaa. Ja kun Jeesus oli lopettanut nämä vertaukset, lähti hän sieltä. Ja hän tuli kotikaupunkiinsa ja opetti heitä heidän synagogassaan niin, että he hämmästyivät ja sanoivat, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimalliset teot? Eikö tämä ole se rakentajan poika? Eikö hänen äitinsä ole nimeltään Maria ja hänen veljensä Jaakob ja Joosef ja Simon ja Juudas? Ja eivätkö hänen sisarensa ole kaikki meidän parissamme? Mistä sitten hänellä on tämä kaikki? Ja he loukkaantuivat häneen, mutta Jeesus sanoi heille, ei ole profeetta halveksittu muualla kuin kotikaupungissaan ja kodissaan, ja heidän epäuskonsa tähden hän ei tehnyt siellä monta voimallista tekoa. 14. luku. Siihen aikaan neljännes ruhtinas Herodes kuuli maineen Jeesuksesta, ja hän sanoi palvelijoilleen, se on Johannes Kastaja, hän on noussut kuolleista, ja sen tähden nämä voimat hänessä vaikuttavat, sillä Herodes oli ottanut Johanneksen kiinni ja sitonut hänet ja pannut vankeuteen veljensä Filippuksen vaimon Herodian tähden. Sillä Johannes oli sanonut hänelle, sinun ei ole lupa pitää häntä, ja Herodes olisi tahtonut tappaa Johanneksen, mutta pelkäsi kansaa, sillä he pitivät häntä profeettana. Mutta kun Herodeksen syntymäpäivä tuli, tanssi Herodiaan tytär heidän edessään, ja se miellytti Herodesta. Sen tähden hän valalla vannoen lupasi antaa hänelle, mitä ikinä hän anoisi. Niin hän äitinsä yllytyksestä sanoi, anna tuoda minulle tänne lautasella Johannes Kastajan pää. Silloin kuningas tuli murheelliseksi, mutta valansa ja pöytävierasten tähden hän käski antaa sen. Ja hän lähetti lyömään Johannekselta pään poikki vankilassa, ja hänen päänsä tuotiin lautasella ja annettiin tytölle, ja tämä vei sen äidilleen. Ja hänen opetuslapsensa tulivat ja ottivat hänen ruumiinsa ja hautasivat hänet, ja he menivät ja ilmoittivat asian Jeesukselle. Kun Jeesus sen kuuli, lähti hän sieltä venhellä autioon paikkaan yksinäisyyteen, ja tämän kuultuaan kansa meni jalkaisin kaupungeista hänen jälkeensä. Ja astuessaan maihin Jeesus näki paljon kansaa, ja hänen kävi heitä sääliksi, ja hän paransi heidän sairaansa. Mutta kun ilta tuli, menivät hänen opetuslapsensa hänen tykönsä ja sanoivat, tämä paikka on autio, ja päivä on jo pitkälle kulunut. Laske siis kansaa luotasi, että he menisivät kylin ostamaan itsellensä ruokaa. Mutta Jeesus sanoi heille, ei heidän tarvitse mennä pois, antakaa te heille syödä. He sanoivat hänelle, meillä ei ole täällä muuta kuin 5 leipää ja 2 kalaa. Mutta hän sanoi, tuokaa ne tänne minulle. Ja hän käski kansan asettua ruohikkoon, otti ne 5 leipää ja 2 kalaa, katsoi ylös taivaaseen ja siunasi, mursi ja antoi leivät opetuslapsillensa. Ja opetuslapset antoivat kansalle. Ja kaikki söivät ja tulivat ravituiksi. Sitten he keräsivät jääneet palaset 12 täyttä vakallista. Ja niitä, jotka aterioivat, oli noin 5000 miestä, paitsi naisia ja lapsia, ja kohta hän vaati opetuslapsiansa astumaan venheeseen ja kulkemaan edeltä toiselle rannalle, sillä aikaa kuin hän laski kansan luotansa. Ja laskettuaan kansan hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan, ja kun ilta tuli, oli hän siellä yksinänsä. Mutta venhe oli jo monen vakomitan päässä maasta aaltojen ahdistamana, sillä tuuli oli vastainen. Ja neljännellä yövartiolla Jeesus tuli heidän tykönsä kävellen järven päällä.
kun opetuslapset näkivät hänen kävelevän järven päällä, peljästyivät he ja sanoivat, se on aave, ja huusivat pelosta. Mutta Jeesus puhutteli heitä kohta ja sanoi, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Pietari vastasi hänelle ja sanoi, jos se olet sinä, Herra, niin käske minun tulla tykösi vettä myöten. Hän sanoi, tule. Ja Pietari astui ulos venheestä ja käveli vetten päällä mennäkseen Jeesuksen tykö. Mutta nähdessään kuinka tuuli, hän peljästyi ja rupesi vajoamaan ja huusi sanoen, Herra, auta minua. Niin Jeesus kohta ojensi kätensä, tarttui häneen ja sanoi hänelle, sinä vähäuskoinen, miksi epäilit? Ja kun he olivat astuneet venheeseen, asettui tuuli. Niin venheessä olijat kumarsivat häntä ja sanoivat, totisesti sinä olet Jumalan poika. Ja kuljettuaan yli he tulivat maihin Genesarettiin. Ja kun sen paikkakunnan miehet tunsivat hänet, lähettivät he sanan kaikkeen ympäristöön, ja hänen tykönsä tuotiin kaikki sairaat. Ja he pyysivät häneltä, että vain saisivat koskea hänen vaippansa tupsuun. Ja kaikki, jotka koskivat, paranivat. 15. luku. Silloin tuli fariseuksia ja kirjanoppineita Jerusalemista Jeesuksen luo, ja he sanoivat, miksi sinun opetuslapsesi rikkovat vanhinten perinnäissääntöä, sillä he eivät pese käsiään ruvetessaan aterialle? Mutta hän vastasi ja sanoi heille, miksi te itse rikotte Jumalan käskyn perinnäissääntönne tähden? Sillä Jumala on sanonut, kunnioita isäsi ja äitiäsi, ja joka kiroaa isänsä tai äitiänsä, sen pitää kuolemalla kuoleman. Mutta te sanotte, joka sanoo isälleen tai äidilleen, se, minkä sinä olisit ollut minulta saapa, on annettu uhrilahjaksi. Sen ei tarvitse kunnioittaa isänsä eikä äitiänsä. Ja niin te olette tehneet Jumalan sanan tyhjäksi perinnäissääntönne tähden. Te ulkokullatut, oikein teistä Esaias ennusti sanoen, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan. Mutta heidän sydämensä on minusta kaukana, mutta turhaan he palvelevat minua opettajan oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Ja hän kutsui kansan tykönsä ja sanoi heille, kuulkaa ja ymmärtäkää, ei saastuta ihmistä se, mikä menee suusta sisään, vaan mikä suusta käy ulos, se saastuttaa ihmisen. Silloin opetuslapset tulivat ja sanoivat hänelle, tiedätkö, että fariseukset loukkaantuivat kuullessaan tuon puheen? Mutta hän vastasi ja sanoi, jokainen istutus, jota minun taivaallinen isäni ei ole istuttanut, on juurineen revittävä pois. Älkää heistä välittäkö, he ovat sokeita sokeain taluttajia, mutta jos sokea sokeaa taluttaa, niin he molemmat kuoppaan lankeavat. Niin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, selitä meille tämä vertaus. Mutta Jeesus sanoi, vieläkö tekin olette ymmärtämättömiä? Ettekö käsitä, että kaikki mikä käy suusta sisään menee vatsaan ja ulostuu? Mutta mikä käy suusta ulos, se tulee sydämestä ja se saastuttaa ihmisen, sillä sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, haureudet, varkaudet, väärät todistukset, Jumalan pilkkaamiset. Nämä ihmisen saastuttavat, mutta pesemättömin käsin syöminen ei saastuta ihmistä. Ja Jeesus lähti sieltä ja vetäytyi Tyyron ja Siidonin tienoille. Ja katso, kananilainen vaimo tuli niiltä seuduilta ja huusi sanoen, Herra, Daavidin poika, armahda minua, riivaa ja vaivaa kauheasti minun tytärtäni. Mutta hän ei vastannut hänelle sanaakaan, niin hänen opetuslapsensa tulivat ja rukoilivat häntä sanoen, päästä hänet menemään, sillä hän huutaa meidän jälkeemme. Hän vastasi ja sanoi, minua ei ole lähetetty muitten kuin Israelin huoneen kadonneiden lammasten tykö. Mutta vaimo tuli ja kumarsi häntä ja sanoi, Herra, auta minua. Mutta hän vastasi ja sanoi,
ei ole soveliasta ottaa lasten leipää ja heittää penikoille, mutta vaimo sanoi, niin herra, mutta syövät hän penikatkin niitä muruja, jotka heidän herrainsa pöydältä putoavat. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, oi vaimo, suuri on sinun uskosi, tapahtukoon sinulle niin kuin tahdot. Ja hänen tyttärensä oli siitä hetkestä terve, ja Jeesus lähti sieltä ja tuli Galilean järven rannalle, ja hän nousi vuorelle ja istui sinne. Ja hänen tykönsä tuli paljon kansaa, ja he toivat mukanaan rampoja, raajarikkoja, sokeita, mykkiä ja paljon muita, ja laskivat heidät hänen jalkojensa juureen, ja hän paransi heidät. Niin, että kansa ihmetteli nähdessään mykkäin puhuvan raajarikkojen olevan terveitä, rampojen kävelevän ja sokeain näkevän, ja he ylistivät Israelin Jumalaa. Ja Jeesus kutsui opetuslapsensa tykönsä ja sanoi, minun käy sääliksi kansaa, sillä he ovat jo 3 päivää olleet minun tykönäni, eikä heillä ole mitään syötävää. Enkä minä tahdo laskea heitä syömättä menemään, etteivät nääntyisi matkalla. Niin opetuslapset sanoivat hänelle, mistä me saamme täällä erämaassa niin paljon leipää, että voimme ravita noin suuren kansan joukon? Jeesus sanoi heille, montako leipää teillä on? He sanoivat, 7 ja muutamia kalasia. Niin hän käski kansan asettua maahan, ja hän otti ne 7 leipää ja kalat. Kiitti, mursi ja antoi opetuslapsillensa, ja opetuslapset antoivat kansalle. Ja kaikki söivät ja tulivat ravituiksi. Sitten he keräsivät jääneet palaset 7 täyttä vasullista, ja niitä, jotka aterioivat, oli 4000 miestä, paitsi naisia ja lapsia. Ja laskettuaan kansan tykyänsä, hän astui venheeseen ja meni Magadanin alueelle. 16. luku. Ja fariseukset ja saddukeukset tulivat hänen luoksensa ja kiusasivat häntä pyytäen häntä näyttämään heille merkin taivaasta. Mutta hän vastasi ja sanoi heille, kun ilta tulee, sanotte te, tulee selkeä ilma, sillä taivas ruskottaa. Ja aamulla, tänään tulee raju ilma, sillä taivas ruskottaa ja on synkkä. Taivaan muodon te osaatte arvioida, mutta aikain merkkejä ette osaa. Tämä paha ja avion rikkoja sukupolvi tavoittelee merkkejä, mutta sille ei anneta muuta merkkiä kuin Joonan merkki. Ja hän jätti heidät ja meni pois. Kun opetuslapset saapuivat toiselle rannalle, olivat he unhottaneet ottaa leipää mukaansa. Ja Jeesus sanoi heille, varokaa ja kavahtakaa fariseusten ja saddukeusten hapatusta. Niin he puhuivat keskenään sanoen, emme ottaneet leipää mukaamme. Mutta kun Jeesus sen huomasi, sanoi hän, te vähäuskoiset, mitä puhutte keskenänne siitä, ettei teillä ole leipää mukananne, ettekö vielä käsitä? Ja ettekö muista niitä 5 leipää 5000:lle ja kuinka monta vakallista otitte talteen? Ettekä niitä 7 leipää 4000:lle, ja kuinka monta vasullista otitte talteen? Kuinka te ette käsitä, etten minä puhunut teille leivästä, vaan kavahtakaa fariseusten ja saddukeusten hapatusta? Silloin he ymmärsivät, ettei hän käskennyt kavahtamaan leivän hapatusta, vaan fariseusten ja saddukeusten oppia. Kun Jeesus tuli Filippuksen Kesarian tienoille, kysyi hän opetuslapsiltaan sanoen, kenen ihmiset sanovat ihmisen pojan olevan? Niin he sanoivat, muutamat Johannes Kastajan, toiset Eliaan, toiset taas Jeremiaan, tahi jonkun muun profeetoista. Hän sanoi heille, kenenkä te sanotte minun olevan? Simon Pietari vastasi ja sanoi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, autuas olet sinä, Simon, Joonaan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani,
ja tuonelan portit eivät sitä voita. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet, ja minkä sinä sidot maan päällä, se on oleva sidottu taivaissa, ja minkä sinä päästät maan päällä, se on oleva päästetty taivaissa. Silloin hän varoitti vakavasti opetuslapsiaan kenellekään sanomasta, että hän on Kristus. Siitä lähtien Jeesus alkoi ilmoittaa opetuslapsilleen, että hänen piti menemän Jerusalemiin ja kärsimän paljon vanhimmilta ja ylipapeilta ja kirjanoppineilta ja tuleman tapetuksi ja kolmantena päivänä nouseman ylös. Silloin Pietari otti hänet erilleen ja rupesi nuhtelemaan häntä sanoen, Jumala varjelkoon, Herra, älköön se sinulle tapahtuko. Mutta hän kääntyi ja sanoi Pietarille, mene pois minun edestäni, saatana, sinä olet minulle pahennukseksi, sillä sinä et ajattele sitä, mikä on Jumalan, vaan sitä, mikä on ihmisten. Silloin Jeesus sanoi opetuslapsillensa, jos joku tahtoo minun perässäni kulkia, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon, taikka mitä voi ihminen antaa sielunsa lunnaiksi? Sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkeliensä kanssa, ja silloin hän maksaa kullekin hänen tekojensa mukaan. Totisesti minä sanon teille, tässä seisovien joukossa on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin näkevät ihmisen pojan tulevan kuninkuudessaan. 17. luku. Ja kuuden päivän kuluttua Jeesus otti mukaansa Pietarin sekä Jaakobin ja hänen veljensä Johanneksen ja vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen. Ja hänen muotonsa muuttui heidän edessään ja hänen kasvonsa loistivat niin kuin aurinko ja hänen vaatteensa tulivat valkoisiksi niin kuin valo. Ja katso, heille ilmestyivät Mooses ja Elias, jotka puhuivat hänen kansansa. Niin Pietari rupesi puhumaan ja sanoi Jeesukselle, Herra, meidän on tässä hyvä olla, jos tahdot, niin minä teen tähän kolme majaa, sinulle yhden ja Moosekselle yhden ja Elialle yhden. Hänen vielä puhuessaan, katso, heidät varjosi valoisa pilvi, ja katso, pilvestä kuului ääni, joka sanoi, Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt, kuulkaa häntä. Kun opetuslapset sen kuulivat, lankesivat he kasvoilleen ja peljestyivät kovin, niin Jeesus tuli heidän tykönsä, koski heihin ja sanoi, nouskaa, älkääkä peljätkö. Ja kun he nostivat silmänsä, eivät he nähneet ketään muuta kuin Jeesuksen yksinään. Ja heidän kulkiessaan alas vuorelta Jeesus varoitti heitä sanoen, Älkää kenellekään kertokoo tätä näkyä ennen kuin ihmisen poika on noussut kuolleista. Ja hänen opetuslapsensa kysyivät häneltä sanoen, Miksi sitten kirjanoppineet sanovat, että Eliaan pitää tulla ensin? Jeesus vastasi ja sanoi, Elias tosin tulee ja asettaa kaikki kohdalleen, mutta minä sanon teille, että Elias on jo tullut, mutta he eivät tunteneet häntä, vaan tekivät hänelle, mitä tahtoivat. Samoin myös ihmisen poika saa kärsiä heiltä. Silloin opetuslapset ymmärsivät hänen puhuneen heille Johannes Kastajasta. Ja kun he saapuivat kansan luo, tuli hänen tykönsä muuan mies, polvistui hänen eteensä ja sanoi, Herra, armahda minun poikaani, sillä hän on kuun vaihetautinen ja kärsii kovin. Usein hän kaatuu, milloin tuleen, milloin veteen, ja minä tuin hänet sinun opetuslastesi tykö, mutta he eivät voineet häntä parantaa. Niin Jeesus vastasi ja sanoi, voi sinä epäuskoinen ja nurja sukupolvi, kuinka kauan minun täytyy olla teidän kansanne, kuinka kauan kärsiä teitä, tuokaa hänet tänne minun tyköni. Ja Jeesus nuhteli riivaajaa, ja se lähti pojasta, ja poika oli siitä hetkestä terve. Sitten opetuslapset menivät Jeesuksen tykö eriksensä ja sanoivat,
miksi emme me voineet ajaa sitä ulos? Niin hän sanoi heille, teidän epäuskonne tähden, sillä totisesti minä sanon teille, jos teillä olisi uskoa sinapin siemenenkään verran, niin te voisitte sanoa tälle vuorelle, siirry täältä tuonne, ja se siirtyisi, eikä mikään olisi teille mahdotonta. Ja kun he yhdessä vaelsivat Galileassa, sanoi Jeesus heille, ihmisen poika annetaan ihmisten käsiin, ja he tappavat hänet, ja kolmantena päivänä hän nousee ylös. Ja he tulivat kovin murheellisiksi. Ja kun he saapuivat Kapernaumiin, tulivat temppeliveron kantajat Pietarin luo ja sanoivat, eikö teidän opettajanne maksa temppeliveroa? Hän sanoi, maksaa. Ja kun hän tuli huoneeseen, kysyi Jeesus häneltä ensi sanaksi, mitä arvelet, Simon? Keltä maan kuninkaat ottavat tullia tai veroa, lapsiltaanko vai vierailta? Ja kun hän vastasi vierailta, sanoi Jeesus hänelle, lapset ovat siis vapaat, mutta ettemme heitä loukkaisi, niin mene ja heitä onki järveen. Ota sitten ensiksi saamasi kala, ja kun avaat sen suun, löydät hopiarahan. Ota se ja anna heille minun puolestani ja omasta puolestasi. 12. luku. Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, kuka on suurin taivasten valtakunnassa? Niin hän kutsui tykönsä lapsen, asetti sen heidän keskelleensä ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, ette pääse taivasten valtakuntaan. Sen tähden, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa, ja joka ottaa tykönsä yhden tämän kaltaisen lapsen minun nimeeni, se ottaa tykönsä minut. Mutta joka viettelee yhden näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sen olisi parempi, että myllynkivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Voi maailma viettelysten tähden! Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee. Mutta jos sinun kätesi tai jalkasi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä luotasi. Parempi on sinulle, että käsipuolena tai jalkapuolena pääset elämään sisälle, kuin että sinut molemmat kädet tai molemmat jalat tallella heitetään iankaikkiseen tuleen. Ja jos sinun silmäsi viettelee sinua, repäise se pois ja heitä luotasi. Parempi on sinun silmäpuolena mennä elämään sisälle, kuin että sinut molemmat silmät tallella heitetään helvetin tuleen. Katsokaa, ette halveksu yhtäkään näistä pienistä, sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaissa näkevät aina minun isäni kasvot, joka on taivaissa. Mitä arvelette, jos jollakin ihmisellä on 100 lammasta ja yksi niistä eksyy, eikö hän jätä niitä 99 vuorille ja mene etsimään eksynyttä? Ja jos hän sen löytää, totisesti minä sanon teille, hän iloitsee enemmän siitä kuin niistä 99, jotka eivät olleet eksyneet. Niin ei myöskään teidän taivaallisen isänne tahto ole, että yksikään näistä pienistä joutuisi kadotukseen. Mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kansasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle, mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on oleva sidottu taivaassa, ja kaikki minkä te päästette maan päällä on oleva päästetty taivaassa.
Vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä kaksi tahi kolme on kokoontunut minun nimeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Silloin Pietari meni hänen tykönsä ja sanoi hänelle, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan, ihanko 7 kertaa? Jeesus vastasi hänelle, minä sanon sinulle, ei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7. Sen tähden taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka vaatii palvelijoiltansa tiliä. Ja kun hän rupesi tilintekoon, tuotiin hänen eteensä eräs, joka oli hänelle velkaa 10 000 leiviskää. Mutta kun tällä ei ollut millä maksaa, niin hänen herransa määräsi myytäväksi hänet ja hänen vaimonsa ja lapsensa ja kaikki mitä hänellä oli ja velan maksettavaksi. Silloin palvelija lankesi maahan ja rukoili häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle kaikki. Niin Herran kävi sääliksi sitä palvelijaa, ja hän päästi hänet ja antoi hänelle velan anteeksi. Mutta mentyään ulos se palvelija tapasi erään kanssapalvelijoistaan, joka oli hänelle velkaa 100 denaria. Ja hän tarttui häneen, kuristi häntä kurkusta ja sanoi, maksa minkä olet velkaa. Niin hänen kanssapalvelijansa lankesi maahan ja pyysi häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle. Mutta hän ei tahtonut, vaan meni ja heitti hänet vankeuteen, kunnes hän maksaisi velkansa. Kun nyt hänen kanssapalvelijansa näkivät, mitä tapahtui, tulivat he kovin murheellisiksi ja menivät ja ilmoittivat herrallensa kaiken, mitä oli tapahtunut. Silloin hänen herransa kutsui hänet eteensä ja sanoi hänelle, sinä paha palvelija, minä annoin sinulle anteeksi kaiken sen velan, koska sitä minulta pyysit. Eikö sinunkin olisi pitänyt armahtaa kanssapalvelijaasi, niin kuin minäkin sinua armahdin? Ja hänen herransa vihastui ja antoi hänet vanginvartijan käsiin, kunnes hän maksaisi kaiken, minkä oli hänelle velkaa. Näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. 19. luku. Ja kun Jeesus oli lopettanut nämä puheet, lähti hän Galileasta ja kulki Jordanin tuota puolta Juudean alueelle. Ja suuri kansanpaljous seurasi häntä, ja hän paransi heitä siellä. Ja fariseuksia tuli hänen luoksensa, ja he kiusasivat häntä sanoen, onko miehen lupa hyljätä vaimonsa mistä syystä tahansa? Hän vastasi ja sanoi, ettekö ole lukeneet, että luoja jo alussa loi heidät mieheksi ja naiseksi, ja sanoi, sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä, ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Niin eivät he enää ole kaksi, vaan yksi liha, minkä siis Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. He sanoivat hänelle, miksi sitten Mooses käski antaa erokirjan ja hyljätä hänet? Hän sanoi heille, teidän sydämenne kovuuden tähden Mooses salli teidän hyljätä vaimonne, mutta alusta ei niin ollut. Mutta minä sanon teille, joka hylkää vaimonsa muun kuin huoruuden tähden ja nai toisen, se tekee huorin, ja joka nai hyljätyn, se tekee huorin. Opetuslapset sanoivat hänelle, jos miehen on näin laita vaimonsa nähden, niin ei ole hyvä naida. Mutta hän sanoi heille, ei tämä sana kaikkiin sovellu, vaan ainoastaan niihin, joille se on suotu. Sillä on niitä, jotka syntymästään äitinsä kohdusta saakka ovat avioon kelpaamattomia, ja on niitä, jotka ihmiset ovat tehneet avioon kelpaamattomiksi, ja niitä, jotka taivasten valtakunnan tähden ovat tehneet itsensä avioon kelpaamattomiksi. Joka voi sen itseensä sovittaa, se sovittakoon.
Silloin tuotiin hänen tykönsä lapsia, että hän panisi kätensä heidän päälleen ja rukoilisi. Mutta opetuslapset nuhtelivat tuojia. Niin Jeesus sanoi, antakaa lasten olla, älkääkä estäkö heitä tulemasta minun tyköni, sillä sen kaltaisten on taivasten valtakunta. Ja hän pani kätensä heidän päälleen ja lähti sieltä pois. Ja katso, eräs mies tuli ja sanoi hänelle, opettaja, mitä hyvää minun pitää tekemään, että minä saisin iankaikkisen elämän? Niin hän sanoi hänelle, miksi kysyt minulta, mikä on hyvää? On ainoastaan yksi, joka on hyvä, mutta jos tahdot päästä elämään sisälle, niin pidä käskyt. Hän sanoi hänelle, mitkä? Jeesus sanoi, nämä, älä tapa, älä tee huorin, älä varasta, älä sano väärää todistusta. Kunnioita isäsi ja äitiäsi ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Nuorukainen sanoi hänelle, kaikkia niitä minä olen noudattanut. Mitä minulta vielä puuttuu? Jeesus sanoi hänelle, jos tahdot olla täydellinen, niin mene, myy mitä sinulla on ja anna köyhille, niin sinulla on oleva aarre taivaissa ja tule ja seuraa minua. Mutta kun nuorukainen kuuli tämän sanan, meni hän pois murheellisena, sillä hänellä oli paljon omaisuutta. Silloin Jeesus sanoi opetuslapsilleensa, totisesti minä sanon teille, rikkaan on vaikea päästä taivasten valtakuntaan. Ja vielä minä sanon teille, helpompi on kamelin käydä neulan silmän läpi kuin rikkaan päästä Jumalan valtakuntaan. Kun opetuslapset sen kuulivat, hämmästyivät he kovin ja sanoivat, kuka sitten voi pelastua? Niin Jeesus katsoi heihin ja sanoi heille, ihmisille se on mahdotonta, mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Silloin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, katso, me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua, mitä me siitä saamme? Niin Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella, saatte tekin, jotka olette minua seuranneet, istua 12 valtaistuimella ja tuomita Israelin 12 sukukuntaa. Ja jokainen, joka on luopunut taloista tai veljistä tai sisarista tai isästä tai äidistä tai lapsista tai pelloista, minun nimeni tähden, on saava monin verroin takaisin ja perivä ihan kaikki sen elämän. Mutta monet ensimmäiset tulevat viimeisiksi ja monet viimeiset ensimmäisiksi. 20. luku. Sillä taivasten valtakunta on perheen isännen kaltainen, joka varhain aamulla lähti ulos palkkaamaan työmiehiä viinitarhaansa. Ja kun hän oli sopinut työmiesten kanssa denaarista päivältä, lähetti hän heidät viinitarhaansa. Ja hän lähti ulos kolmannen hetken vaiheilla ja näki toisia seisomassa torilla joutilaina. Ja hän sanoi heille, menkää tekin minun viinitarhaani, ja mikä kohtuus on, sen minä annan teille. Niin he menivät. Taas hän lähti ulos kuudennen ja yhdeksännen hetken vaiheilla ja teki samoin. Ja kun hän lähti ulos 11 hetken vaiheilla, tapasi hän vielä toisia siellä seisomassa. Ja hän sanoi heille, miksi seisotte täällä kaiken päivää joutilaina? He sanoivat hänelle, kun ei kukaan ole meitä palkannut. Hän sanoi heille, menkää tekin minun viinitarhaani. Mutta kun ilta tuli, sanoi viinitarhan herra tilansa hoitajalle, kutsu työmiehet ja maksa heille palkka, viimeisistä alkaen ensimmäisiin asti. Kun nyt tulivat ne, jotka olivat saapuneet 11 hetken vaiheilla, saivat he kukin. Ja kun ensimmäiset tulivat, luulivat he saavansa enemmän, mutta hekin saivat kukin denaarin. Kun he sen saivat, napisivat he perheen isäntää vastaan ja sanoivat, nämä viimeiset ovat tehneet työtä vain yhden hetken, ja sinä teit heidät meidän vertaisiksemme, jotka olemme kantaneet päivän kuorman ja helteen. Niin hän vastasi eräälle heistä ja sanoi, ystäväni, en minä tee sinulle vääryyttä,
etkö sopinut minun kanssani denaarista? Ota omasi ja mene, mutta minä tahdon tälle viimeiselle antaa saman verran kuin sinullekin. Enkö saa tehdä omallani mitä tahdon, vai onko silmäsi nurja sen tähden, että minä olen hyvä? Näin viimeiset tulevat ensimmäisiksi ja ensimmäiset viimeisiksi. Ja kun Jeesus lähti kulkemaan ylös Jerusalemiin, otti hän ne 12 erilleen ja sanoi matkalla heille, katso, me menemme ylös Jerusalemiin, ja ihmisen poika annetaan ylipappien ja kirjanoppineiden käsin, ja he tuomitsevat hänet kuolemaan, ja antavat hänet pakanoille pilkattavaksi, ja ruoskittavaksi, ja ristiinnaulittavaksi, ja kolmantena päivänä hän on nouseva ylös. Silloin Sebedeuksen poikain äiti tuli poikineen hänen tykönsä ja kumarsi häntä aikuen anua häneltä jotakin. Niin hän sanoi vaimolle, mitä tahdot? Tämä sanoi hänelle, sano, että nämä minun 2 poikaani saavat istua toinen sinun oikealla ja toinen vasemmalla puolellasi sinun valtakunnassasi. Mutta Jeesus vastasi ja sanoi, te ette tiedä, mitä anotte. Voitteko juoda sen maljan, jonka minä olen juova? He sanoivat hänelle, voimme. Hän sanoi heille, minun maljani te tosin juotte, mutta minun oikealla ja vasemmalla puolellani istuminen ei ole minun annettavissani, vaan se annetaan niille, joille minun isäni on sen valmistanut. Kun ne 10 sen kuulivat, närkästyivät he näihin 2 veljekseen. Mutta Jeesus kutsui heidät tykönsä ja sanoi, te tiedätte, että kansojen ruhtinaat herroina niitä hallitsevat ja että mahtavat käyttävät valtaansa niitä kohtaan. Näin älköön olkoo teillä keskenänne, vaan joka teidän keskuudessanne tahtoo suureksi tulla, se olkoon teidän palvelijanne. Ja joka teidän keskuudessanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon teidän orjanne. Niin kuin ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Ja heidän lähtiessään Jerikosta seurasi häntä suuri kansanpaljous. Ja katso, 2 sokiaa istui tien vieressä, ja kun he kuulivat, että Jeesus kulki ohitse, huusivat he sanoen, Herra, Daavidin poika, armahda meitä. Niin kansa nuhteli heitä saadakseen heidät vaikenemaan, mutta he huusivat sitä enemmän sanoen, Herra, Daavidin poika, armahda meitä. Silloin Jeesus seisahtui ja kutsui heidät tykönsä ja sanoi, mitä tahdotte, että minä teille tekisin? He sanoivat hänelle, Herra, että meidän silmämme aukenisivat. Niin Jeesuksen tuli heitä sääli ja hän kosketti heidän silmiänsä, ja kohta he saivat näkönsä ja seurasivat häntä. 21. luku. Ja kun he lähestyivät Jerusalemia ja saapuivat Betfageen öljymäelle, silloin Jeesus lähetti 2 opetuslasta ja sanoi heille, menkää kylään, joka on edessänne, niin te kohta löydätte aasintamman sidottuna ja varsan sen kanssa. Päästäkää ne ja tuokaa minulle. Ja jos joku teille jotakin sanoo, niin vastatkaa, Herra tarvitsee niitä, ja kohta hän lähettää ne. Mutta tämä tapahtui, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetan kautta, joka sanoo, sanokaa tytär Sionille, katso, sinun kuninkaasi tulee sinulle hiljaisena ja ratsastajan aasilla ikäänalaisen aasin varsalla. Niin opetuslapset menivät ja tekivät niin kuin Jeesus oli heitä käskenyt. Ja toivat aasintamman varsoineen ja panivat niiden selkään vaatteensa. Ja hän istuutui niiden päälle. Ja suurin osa kansasta levitti vaatteensa tielle. Ja toiset karsivat oksia puista ja hajottivat tielle. Ja kansanjoukot, jotka kulkivat hänen edellään ja jotka seurasivat, huusivat sanoen, Hoosianna Daavidin pojalle, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, Hoosianna korkeuksissa. Ja kun hän tuli Jerusalemiin, joutui koko kaupunki liikkeelle ja sanoi, kuka tämä on? Niin kansa sanoi, tämä on se profeetta, Jeesus Galilean Nasaretista.
ja Jeesus meni pyhäkköön, ja hän ajoi ulos kaikki, jotka myivät ja ostivat pyhäkössä, ja kaatoi kumoon rahan vaihtajain pöydät ja kyyhkysten myyjäin istuimet. Ja hän sanoi heille, kirjoitettu on, minun huoneeni pitää kutsuttoman rukoushuoneeksi, mutta te teette siitä ryövärien luolan. Ja hänen tykönsä pyhäkössä tuli sokeita ja rampoja, ja hän paransi heidät. Mutta kun ylipapit ja kirjanoppineet näkivät ne ihmeet, joita hän teki, ja lapset, jotka huusivat pyhäkössä ja sanoivat, Hoosianna Davidin pojalle, niin he närkästyivät ja sanoivat hänelle, kuuletko mitä nämä sanovat? Niin Jeesus sanoi heille, kuulen, ettekö ole koskaan lukeneet lasten ja imeväisten suusta, sinä olet valmistanut itsellesi kiitoksen. Ja hän jätti heidät ja meni ulos kaupungista Betaniaan ja oli siellä yötä. Kun hän varhain aamulla palasi kaupunkiin, oli hänen nälkä. Ja nähdessään tien vieressä viikunapuun, hän meni sen luo, mutta ei löytänyt siitä muuta kuin pelkkiä lehtiä. Ja hän sanoi sille, älköön sinusta ikinä enää hedelmää kasvako. Ja kohta viikunapuu kuivettui. Kun opetuslapset tämän näkivät, ihmettelivät he ja sanoivat, kuinka viikunapuu niin äkisti kuivettui. Jeesus vastasi ja sanoi heille, totisesti minä sanon teille, jos teillä olisi uskoa ettekä epäilisi, niin ette ainoastaan voisi tehdä sitä, mikä viikunapuussa tapahtui, vaan vieläpä, jos sanoisitte tälle vuorelle, kohua ja heittäydy mereen, niin se tapahtuisi. Ja kaiken, mitä te anotte rukouksessa uskoen, te saatte. Ja kun hän oli mennyt pyhäkköön, tulivat hänen opettaessaan ylipapit ja kansan vanhimmat hänen luoksensa ja sanoivat, millä vallalla sinä näitä teet, ja kuka sinulle on antanut tämän vallan? Jeesus vastasi ja sanoi heille, minä myös teen teille yhden kysymyksen. Jos te minulle siihen vastaatte, niin minäkin sanon teille, millä vallalla minä näitä teen. Mistä Johanneksen kaste oli? Taivaastako vai ihmisistä? Niin he neuvottelivat keskenänsä sanoen, jos sanomme taivaasta, niin hän sanoo meille, miksi ette siis uskonneet häntä. Mutta jos sanomme ihmisistä, niin meidän täytyy peljätä kansaa, sillä kaikki pitävät Johannesta profeettana. Ja he vastasivat Jeesukselle ja sanoivat, emme tiedä. Niin hänkin sanoi heille, niinpä en minäkään sano teille, millä vallalla minä näitä teen. Mutta miten teistä on? Miehellä oli kaksi poikaa, ja hän meni ensimmäisen luo ja sanoi, poikani, mene tänään tekemään työtä minun viinitarhaani. Tämä vastasi ja sanoi, en tahdo. Mutta jäljestä päin hän katui ja meni. Niin hän meni toisen luo ja sanoi samoin. Tämä taas vastasi ja sanoi, minä menen, Herra, mutta ei mennytkään. Kumpi näistä kahdesta teki isänsä tahdon? He sanoivat, ensimmäinen. Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, publikaanit ja portot menevät ennen teitä Jumalan valtakuntaan. Sillä Johannes tuli teidän tykönne vanhurskauden tietä, ja te ette uskoneet häntä, mutta publikaanit ja portot uskoivat häntä, ja vaikka te sen näitte, ette jäljestäpäinkään katuneet, niin että olisitte häntä uskoneet. Kuulkaa toinen vertaus. Oli perheen isäntä, joka istutti viinitarhan ja teki aidan sen ympärille, ja kaivoi siihen viinikuurnan ja rakensi tornin. Ja hän vuokrasi sen viinitarhureille ja matkusti muille maille. Ja kun hedelmäen aika lähestyi, lähetti hän palvelijoitansa viinitarhurien luokse, perimään hänelle tulevat hedelmät. Mutta viinitarhurit ottivat kiinni hänen palvelijansa, minkä he pieksivät, minkä tappoivat, minkä kivittivät. Vielä hän lähetti toisia palvelijoita, useampia kuin ensimmäiset, ja näille he tekivät samoin. Mutta viimein hän lähetti heidän luokseen poikansa sanoen, minun poikaani he kavahtavat. Mutta kun viinitarhurit näkivät pojan, sanoivat he keskenänsä, tämä on perillinen, tulkaa, tappakaamme hänet, niin me saamme hänen perintöönsä. Ja he ottivat hänet kiinni ja heittivät ulos viinitarhasta ja tappoivat. Kun viinitarhan herra tulee, mitä hän tekee noille viinitarhureille? He sanoivat hänelle,
Nuo pahat hän pahoin tuhoaa ja vuokraa viinitarhan toisille viinitarhureille, jotka antavat hänelle hedelmät ajallansa. Jeesus sanoi heille, ettekö ole koskaan lukeneet kirjoituksista. Se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut kulmakiveksi. Herralta tämä on tullut ja on ihmeellinen meidän silmissämme. Sen tähden minä sanon teille, Jumalan valtakunta otetaan teiltä pois ja annetaan kansalle, joka tekee sen hedelmiä. Ja joka tähän kiveen kaatuu, se ruhjoutuu, mutta jonka päälle se kaatuu, sen se murskaa. Kun ylipapit ja fariseukset kuulivat nämä hänen vertauksensa, ymmärsivät he, että hän puhui heistä, ja he olisivat tahtoneet ottaa hänet kiinni, mutta pelkäsivät kansaa, koska se piti häntä profeettana. 22. luku. Ja Jeesus rupesi taas puhumaan heille vertauksilla ja sanoi, taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka laittoi häät pojallensa, ja hän lähetti palvelijansa kutsumaan häihin kutsuvieraita, mutta nämä eivät tahtoneet tulla. Vielä hän lähetti toisia palvelijoita lausuen, sanokaa kutsutuille, katso, minä olen valmistanut ateriani, minun härkäni ja syöttilääni ovat teurastetut, ja kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Mutta he eivät siitä välittäneet, vaan menivät pois, mikä pellolleen, mikä kaupoilleen, ja toiset ottivat kiinni hänen palvelijansa, pitelivät pahoin ja tappoivat. Mutta kuningas vihastui ja lähetti sotajoukkonsa, ja tuhosi nuo murhamiehet ja poltti heidän kaupunkinsa. Sitten hän sanoi palvelijoillensa, häät ovat valmistetut, mutta kutsutut eivät olleet arvollisia. Menkää siis teidän risteyksiin ja kutsukaa häihin, keitä tapaatte. Ja palvelijat menivät ulos teille ja kokosivat kaikki, keitä vain tapasivat, sekä pahat että hyvät, ja häähuone tuli täyteen pöytävieraita. Mutta kun kuningas meni katsomaan pöytävieraita, näki hän siellä miehen, joka ei ollut puettu häävaatteisiin. Ja hän sanoi hänelle, ystävä, kuinka sinä olet tullut tänne sisälle, vaikka sinulla ei ole häävaatteita? Mutta hän jäi sanattomaksi. Silloin kuningas sanoi palvelijoille, sitokaa hänen jalkansa ja käteensä ja heittäkää hänet ulos pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys, sillä monet ovat kutsutut, mutta harvat valitut. Silloin fariseukset menivät ja neuvottelivat, kuinka saisivat hänet sanoissa solmituksi. Ja he lähettivät hänen luoksensa opetuslapsensa herodilaisten kanssa sanomaan, opettaja, me tiedämme, että sinä olet totinen ja opetat Jumalan tietä totuudessa, kenestäkään välittämättä, sillä sinä et katso henkilöön. Sano siis meille, miten arvelet? Onko luvallista antaa keisarille veroa vai ei? Mutta Jeesus ymmärsi heidän pahuutensa ja sanoi, miksi kiusaatte minua, te ulkokullatut? Näyttäkää minulle veroraha. Niin he toivat hänelle denaarin. Hän sanoi heille, kenen kuva ja päälle kirjoitus tämä on? He vastasivat, keisarin. Silloin hän sanoi heille, antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Kun he sen kuulivat, ihmettelivät he, ja jättivät hänet ja menivät pois. Sinä päivänä tuli hänen luoksensa saddukkeuksia, jotka sanovat, ettei ylösnousemusta ole, ja he kysyivät häneltä sanoen, opettaja, Mooses on sanonut, jos joku kuolee lapsetonna, niin hänen veljensä naikoon hänen vaimonsa ja herättäköön siemenen veljelleen. Keskuudessamme oli 7 veljestä. Ensimmäinen otti vaimon ja kuoli, ja koska hänellä ei ollut jälkeläistä, jätti hän vaimonsa veljelleen. Niin myös toinen ja kolmas, ja samoin kaikki 7. Viimeiseksi kaikista kuoli vaimo. Kenen vaimon noista 7 hän siis ylösnousemuksessa on oleva, sillä kaikkien vaimona hän on ollut? Jeesus vastasi ja sanoi heille, te eksytte, koska te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa, sillä ylösnousemuksessa ei naida
eikä mennä miehelle, vaan he ovat niin kuin enkelit taivaassa. Mutta mitä kuolleiden ylösnousemukseen tulee, ettekö ole lukeneet, mitä Jumala on puhunut teille sanoen? Minä olen Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Ei hän ole kuolleiden Jumala, vaan elävien. Ja sen kuullessaan kansa hämmästyi hänen oppiansa. Mutta kun fariseukset kuulivat, että hän oli tukkinut saddukeuksilta suun, kokoontuivat he yhteen, ja eräs heistä, joka oli lain oppinut, kysyi häneltä kiusaten, opettaja, mikä on suurin käsky laissa? Niin Jeesus sanoi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen tämän vertainen on, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näissä kahdessa käskyssä riippuu kaikki laki ja profeetat. Ja fariseusten ollessa koolla Jeesus kysyi heiltä sanoen, mitä arvelette Kristuksesta? Kenen poika hän on? He sanoivat hänelle, Daavidin. Hän sanoi heille, kuinka sitten Daavid hengessä kutsuu häntä herraksi sanoen, Herra sanoi minun herralleni, istu minun oikealle puolelleni, kunnes minä panen sinun vihollisesi sinun jalkojesi alle. Jos siis Daavid kutsuu häntä herraksi, kuinka hän on hänen poikansa? Ja kukaan ei voinut vastata hänelle sanaakaan, eikä siitä päivästä lähtien yksikään enää rohjennut kysyä häneltä mitään. 23. luku. Silloin Jeesus puhui kansalle ja opetuslapsilleen sanoen, Mooseksen istuimella istuvat kirjan oppineet ja fariseukset, sen tähden kaikki mitä he sanovat teille, se tehkää ja pitäkää, mutta heidän tekojensa mukaan älkää tehkö, sillä he sanovat, mutta eivät tee. He sitovat kokoon raskaita ja vaikeasti kannettavia taakkoja ja panevat ne ihmisten hartioille, mutta itse he eivät tahdo niitä sormellaankaan liikuttaa. Ja kaikki tekonsa he tekevät sitä varten, että ihmiset heitä katselisivat. He tekevät raamatun lausekotelonsa leveiksi ja vaippansa tupsut suuriksi ja rakastavat ensimmäistä sijaa pidoissa ja etumaisia istuimia synagogissa ja tahtovat mielellään, että heitä tervehditään toreilla ja että ihmiset kutsuvat heitä nimellä rabbi. Mutta te älkää antakoo kutsua itseänne rabbiksi, sillä yksi on teidän opettajanne ja te olette kaikki veljiä ja isäksenne älkää kutsukoo ketään maan päällä, sillä yksi on teidän isänne, hän joka on taivaissa. Älkääkä antakoo kutsua itseänne mestareiksi, sillä yksi on teidän mestarinne, Kristus, vaan joka teistä on suurin, se olkoon teidän palvelijanne. Mutta joka itsensä ylentää, se alennetaan, ja joka itsensä alentaa, se ylennetään. Mutta voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun suljette taivasten valtakunnan ihmisiltä, sillä itse te ette mene sisälle, ettekä salli meneväisten sisälle mennä. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te kierrätte meret ja mantereet tehdäksenne yhden käännynnäisen, ja kun joku on siksi tullut, niin teette hänestä helvetin lapsen kahta vertaa pahemman kuin te itse olette. Voi teitä, te sokiat taluttajat, jotka sanotte, jos joku vannoo temppelin kautta, niin se ei ole mitään, mutta jos joku vannoo temppelin kullan kautta, niin hän on valansa sidottu. Te tyhmät ja sokiat, kumpi on suurempi, kultako vai temppeli, joka kullan pyhittää? Ja jos joku vannoo alttarin kautta, niin se ei ole mitään, mutta jos joku vannoo sen päällä olevan uhrilahjan kautta, niin hän on valansa sidottu. Te sokeat, kumpi on suurempi, uhrilahjako vai alttari, joka uhrilahjan pyhittää? Sen tähden, joka vannoo alttarin kautta, vannoo sen kautta ja kaiken kautta, mitä sen päällä on.
ja joka vannoo temppelin kautta, vannoo sen kautta ja hänen kauttansa, joka siinä asuu, ja joka vannoo taivaan kautta, vannoo Jumalan valtaistuimen kautta ja hänen kauttansa, joka sille istuu. Voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te annatte kymmenykset mintuista ja tilleistä ja kuminoista, mutta jätätte sikseen sen, mikä laissa on tärkeintä, oikeuden ja laupeuden ja uskollisuuden. Näitä tulisi noudattaa, eikä noitakaan sikseen jättää, te sokiat taluttajat, jotka siivilöitte hyttysen, mutta niellette kamelin. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te puhdistatte maljan ja vadin ulkopuolen, mutta sisältä ne ovat täynnä ryöstöä ja hillittömyyttä. Sinä sokia fariseus, puhdista ensin maljan sisus, että sen ulkopuolikin tulisi puhtaaksi. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te olette valkeiksi kalkittujen hautojen kaltaisia. Ulkoa ne kyllä näyttävät kauniilta, mutta ovat sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Samoin tekin ulkoa kyllä näytätte ihmisten silmissä urskailta, mutta sisältä te olette täynnä ulkokultaisuutta ja laittomuutta. Voi teitä kirjan oppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te rakennatte profeettain hautoja ja kaunistatte vanhurskasten hautakammioita ja sanotte, jos me olisimme eläneet isämme päivinä, emme olisi olleet osallisia heidän kanssaan profeettain veren, niin te siis todistatte itsestänne, että olette niiden lapsia, jotka tappoivat profeetat. Täyttäkää siis te isänne mitta. Te käärmeet, te kyrkäärmeitten sikiöt, kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakoon? Sen tähden katso, minä lähetän teidän tykönne profeettoja ja viisaita ja kirjan oppineita. Muutamat heistä te tapatte ja ristiin naulitsette, ja toisia heistä te ruoskitte synagogissanne ja vainoatte kaupungista kaupunkiin. Että teidän päällenne tulisi kaikki se vanhurskas veri, joka maan päällä on vuodatettu vanhurskaan Aabelin verestä Sakariaan, Barakiaan pojan vereen asti, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välille. Totisesti minä sanon teille, tämä kaikki on tuleva tämän sukupolven päälle. Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt, kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle, mutta te ette ole tahtoneet. Katso, teidän huoneenne on jäävä hyljätyksi, sillä minä sanon teille, tästä edes te ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. 24. luku. Ja Jeesus lähti ulos pyhäköstä ja meni pois, ja hänen opetuslapsensa tulivat hänen tykönsä näyttämään hänelle pyhäkön rakennuksia. Niin hän vastasi ja sanoi heille, ettekö näe näitä kaikkia? Totisesti minä sanon teille, tähän ei ole jäävä keveä kiven päälle, maahan jaottamatta. Ja kun hän istui Öljymäellä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat, sano meille, milloin se tapahtuu, ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun merkki. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä, sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus, ja he eksyttävät monta. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista, katsokaa, ettette peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu, sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan, ja nälänhätää ja maanjärjestyksiä tulee monin paikoin, mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan, ja te joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden, ja silloin monet lankeavat pois ja
he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Ja monta väärää profeettaa nousee, ja he eksyttävät monta, ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu, ja tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattaman kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille, ja sitten tulee loppu. Kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta seisovan pyhässä paikassa, joka tämän lukee, se tarkatkoon. Silloin ne, jotka Judeassa ovat, paetkoot vuorille. Joka on katolla, älköön astukoo alas noutamaan, mitä hänen huoneessansa on. Ja joka on pellolla, älköön palatkoo takaisin noutamaan vaippaansa. Voi raskaita ja imettäväisiä niinä päivinä. Mutta rukoilkaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti, eikä milloinkaan tule. Ja ellei niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi. Mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Jos silloin joku sanoo teille, katso, täällä on Kristus, tahi tuolla, niin älkää uskoko, sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee, ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä, niin että eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Katso, minä olen sen teille edeltä sanonut. Sen tähden, jos teille sanotaan, katso, hän on erämaassa, niin älkää menkö sinne, tahi, katso, hän on kammiossa, niin älkää uskoko, sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy hamaan länteen, niin on oleva ihmisen pojan tulemus, missä raato on, sinne kotkat kokoontuvat. Mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoansa, ja tähdet putuavat taivaalta, ja taivaitten voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla, ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat, ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa, ja he kokoavat hänen valittunsa neljältä ilmalta, taivasten ääristä hamaan toisiin ääriin. Mutta oppikaa viikonapuusta vertaus, kun sen oksa jo on tuore ja lehdet puhkeavat, niin te tiedätte, että kesä on lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän kaiken, tietäkää, että se on lähellä, oven edessä. Totisesti minä sanon teille, tämä sukupolvi ei katua ennen kuin kaikki nämä tapahtuvat. Taivas ja maa katuavat, mutta minun sanani eivät koskaan katua. Mutta siitä päivästä ja hetkestä ei tiedä kukaan, eivät taivasten enkelit, eikä myöskään poika, vaan isä yksin. Sillä niin kuin oli Noan päivinä, niin on ihmisen pojan tulemus oleva. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen veden paisumusta, söivät ja joivat, naivat ja naittivat, aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. Eivätkä tienneet, ennen kuin veden paisumus tuli ja vei heidät kaikki, niin on myös ihmisen pojan tulemus oleva. Silloin on kaksi miestä pellolla, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Kaksi naista on jauhamassa käsikivillä, toinen korjataan talteen ja toinen jätetään. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän herranne tulee, mutta se tietäkää. Jos perheen isäntä tietäisi, millä yövartiolla varas tulee, totta hän valvoisi eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa?
autuaa se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun herrani viipyy, ja rupeaa lyömään kansapalvelijoitaan ja syö ja juo juoponeiden kanssa, niin sen palvelijan herra tulee päivänä, jona hän ei odota, ja hetkenä, jota hän ei arvaa, ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin ulkokullatuille. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. 25. luku. Silloin on taivasten valtakunta oleva 10 neitsyen kaltainen, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät ylkeä vastaan, mutta 5 heistä oli tyhmää ja 5 ymmärtäväistä. Tyhmät ottivat lampunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa, mutta ymmärtäväiset ottivat öljyä astioihinsa ynnä lampunsa. Yljen viipyessä tuli heille kaikille uni, ja he nukkuivat, mutta yösydänne kuului huuto, katso, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki nämä neitsyet nousivat ja laittoivat lampunsa kuntoon, ja tyhmät sanoivat ymmärtäväisille, antakaa meille öljyänne, sillä meidän lampumme sammuvat. Mutta ymmärtäväiset vastasivat ja sanoivat, emme voi, se ei riitä meille ja teille. Menkää ennemmin myyjäin luo ostamaan itsellenne. Mutta heidän lähdettyään ostamaan ylkä tuli, ja ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kansansa häihin, ja ovi suljettiin, ja myöhemmin toisetkin neitsyet tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille, mutta hän vastasi ja sanoi, totisesti minä sanon teille, minä en tunne teitä, valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää ettekä hetkeä. Sillä tapahtuu niin kuin tapahtui, kun mies matkusti muille maille. Hän kutsui palvelijansa ja uskoi heille omaisuutensa. Yhdelle hän antoi 5 leiviskää, toiselle 2 ja kolmannelle 1, kullekin hänen kykynsä mukaan, ja lähti muille maille. Se, joka oli saanut 5 leiviskää, meni kohta ja asioitsi niillä, ja voitti toiset 5 leiviskää. Samoin 2 leiviskää saanut voitti toiset 2, mutta 1 leiviskän saanut meni pois ja kaivoi kuopan maahan ja kätki siihen herransa rahan. Pitkän ajan kuluttua näiden palvelijain herra palasi ja ryhtyi tilintekoon heidän kansansa. Silloin tuli se, joka oli saanut 5 leiviskää ja toi toiset 5 leiviskää ja sanoi, Herra, 5 leiviskää sinä minulle uskoit. Katso, toiset 5 leiviskää minä olen voittanut. Hänen herransa sanoi hänelle, hyvä on sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä sinä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi. Mene herrasi iloon. Myös se, joka oli saanut 2 leiviskää, tuli ja sanoi, Herra, 2 leiviskää sinä minulle uskoit. Katso, toiset 2 leiviskää minä olen voittanut. Hänen herransa sanoi hänelle, hyvä on, sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä sinä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi. Mene herrasi iloon. Sitten myös se, joka oli saanut 1 leiviskän, tuli ja sanoi, Herra, minä tiesin sinut kovaksi mieheksi. Sinä leikkaat sieltä, mihin et ole kylvännyt, ja kokoat sieltä, missä et ole eloa viskannut. Ja peloissani minä menin ja kätkin sinun leiviskäsi maahan. Katso, tässä on omasi. Mutta hänen herransa vastasi ja sanoi hänelle, sinä paha ja laiska palvelija, sinä tiesit minun leikkaavan sieltä, mihin en ole kylvännyt, ja kokoavan sieltä, missä en ole viskannut. Sinun olisi siis pitänyt jättää minun rahani rahanvaihtajille, niin minä tultuani olisin saanut omaani takaisin korkoineen. Ottakaa sen tähden leiviskä häneltä pois ja antakaa sille, jolla on 10 leiviskää.
sillä jokaisella, jolla on, annetaan, ja hänellä on oleva yltäkyllin, mutta jolla ei ole, siltä otetaan pois sekin, mikä hänellä on, ja heittäkää tuo kelvoton palvelija ulos pimeyteen, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat ja hän erottaa toiset toisista niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Ja hän asettaa lampaat oikealle puolelleen, mutta vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä ja te annoitte minulle syödä, minun oli jano ja te annoitte minulle juoda, minä olin outo ja te otitte minut huoneeseenne, minä olin alaston ja te vaatetitte minut. Minä sairastin, ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa, ja te tulitte minun tyköni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näemme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua, tai janoisena ja annoimme sinulle juoda? Ja milloin me näemme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme, tai alastonna ja vaatetimme sinut? Ja milloin me näemme sinun sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykösi? Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille, kaikki mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähemmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Sitten hän myös sanoo vasemmalle puolellaan oleville, menkää pois minun tyköäni, te kirotut. Siihen iankaikkiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleille ja hänen enkeleillensä. Sillä minun oli nälkä, ja te ette antaneet minulle syödä. Minun oli jano, ja te ette antaneet minulle juoda. Minä olin outo, ja te ette ottaneet minua huoneeseenne. Minä olin alaston, ja te ette vaatettaneet minua. Sairaana ja vankeudessa, ja te ette käyneet minua katsomassa. Silloin hekin vastaavat sanoen, Herra, milloin me näemme sinut nälkäisenä tai janoisena tai outona tai alastonna tai sairaana tai vankeudessa, emmekä sinua palvelleet? Silloin hän vastaa heille ja sanoo, totisesti minä sanon teille, kaiken minkä olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja nämä menevät pois iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhurskaat iankaikkiseen elämään. 26. luku. Ja kun Jeesus oli lopettanut kaikki nämä puheet, sanoi hän opetuslapsillensa, te tiedätte, että kahden päivän perästä on pääsiäinen, silloin ihmisen poika annetaan ristiin naulittavaksi. Silloin ylipapit ja kansan vanhimmat kokoontuivat Kaifas-nimisen ylimmäisen papin palatsiin ja neuvottelivat, kuinka ottaisivat Jeesuksen kiinni kavalluudella ja tappaisivat hänet. Mutta he sanoivat, ei juhlan aikana, ettei syntyisi meteliä kansassa. Kun Jeesus oli Betaniassa pitalisen Simonin asunnossa, tuli hänen luoksensa nainen, mukanaan alabasteripullo täynnä kallisarvoista voidetta, minkä hän vuodatti Jeesuksen päähän hänen ollessaan aterialla. Mutta sen nähdessään hänen opetuslapsensa närkästyivät ja sanoivat, mitä varten tämä haaskaus? Olisihan sen voinut myydä kallista hinnasta ja antaa rahat köyhille. Kun Jeesus sen huomasi, sanoi hän heille, miksi pahoitatte tämän naisen mieltä? Sillä hän teki hyvän työn minulle. Köyhät teillä on aina keskuudessanne, mutta minua teillä ei ole aina. Sillä kun hän valoi tämän voiteen minun ruumilleni, teki hän sen minun hautaamistani varten. Totisesti minä sanon teille, missä ikinä kaikessa maailmassa tätä evankeliumia saarnataan, siellä sekin, minkä hän teki, on mainittava hänen muistoksensa.
Silloin meni yksi niistä 12 nimeltä Juudas Iskariot ylipappien luo ja sanoi, mitä tahdotte antaa minulle, niin minä saatan hänet teidän käsiinne. Ja he maksoivat hänelle 30 hopia rahaa, ja siitä hetkestä hän etsi sopivaa tilaisuutta kavaltaaksensa hänet. Mutta ensimmäisenä happamattoman leivän päivänä opetuslapset tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, mihin tahdot, että valmistamme pääsiäislampaan sinun syödäksesi? Niin hän sanoi, menkää kaupunkiin sen ja sen luo ja sanokaa hänelle, opettaja sanoo, minun aikani on lähellä. Sinun luonasi minä syön pääsiäisaterian opetuslasteni kanssa. Ja opetuslapset tekivät, niin kuin Jeesus oli heitä käskennyt ja valmistivat pääsiäislampaan. Ja kun ehtoo tuli, asettui hän aterialle 12 opetuslapsensa kanssa. Ja heidän syödessään hän sanoi, totisesti minä sanon teille, yksi teistä kavaltaa minut. Silloin he tulivat kovin murheellisiksi ja rupesivat toinen toisensa perästä sanomaan hänelle, Herra, en kai minä ole se. Hän vastasi ja sanoi, joka minun kansani pisti kätensä vatiin, se kavaltaa minut. Ihmisen poika tosin menee pois, niin kuin hänestä on kirjoitettu, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta ihmisen poika kavalletaan. Parempi olisi sille ihmiselle, että hän ei olisi syntynyt. Niin Juudas, joka hänet kavalsi, vastasi ja sanoi, Rabbi, en kai minä ole se. Hän sanoi hänelle, sinäpä sen sanoit. Ja heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Ja hän otti maljan, kiitti ja antoi heille ja sanoi, juokaa tästä kaikki, sillä tämä on minun vereni, liiton veri, joka monen edestä vuodetetaan syntien anteeksi antamiseksi. Ja minä sanon teille, tästä edes minä en juo tätä viinipuun antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Ja veisattuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Silloin Jeesus sanoi heille, tänä yönne te kaikki loukkaannutte minuun, sillä kirjoitettu on, minä lyön paimenta ja lauman lampaat hajotetaan. Mutta ylös noustuani minä menen teidän edellenne Galileaan. Niin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, vaikka kaikki loukkaantuisivat sinun, niin minä en koskaan loukkaannu. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä yönä ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti minut kiellät. Pietari sanoi hänelle, vaikka minun pitäisi kuolla sinun kanssasi, en sittenkään minä sinua kiellä. Samoin sanoivat myös kaikki muut opetuslapset. Sitten Jeesus tuli heidän kanssaan Getsemane-nimiselle maatilalle, ja hän sanoi opetuslapsillensa, istukaa tässä, sillä aikaa kuin minä menen ja rukoillen tuolla. Ja hän otti mukaansa Pietarin ja ne kaksi Zebedeuksen poikaa, ja hän alkoi murehtia ja tulla tuskaan. Silloin hän sanoi heille, minun sieluni on syvästi murheellinen, kuolemaan asti, olkaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Ja hän meni vähän edemmäksi, lankesi kasvoilleen ja rukoili sanoen, isäni, jos mahdollista on, niin menköön minulta pois tämä malja, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Ja hän tuli opetuslasten tykö ja tapasi heidät nukkumasta ja sanoi Pietarille, niin ette siis jaksanneet yhtä hetkeä valvoa minun kanssani. Valvokaa ja rukoilkaa, ette joutuisi kiusaukseen. Henki tosin on altis, mutta liha on heikko. Taas hän meni pois toisen kerran ja rukoili sanoen, isäni, jos tämä malja ei voi mennä minun ohitseni, minun sitä juomattani, niin tapahtukoon sinun tahtosi. Ja tullessaan hän taas tapasi heidät nukkumasta, sillä heidän silmänsä olivat käyneet raukeiksi. Ja hän jätti heidät, meni taas ja rukoili
kolmannen kerran ja sanoi samat sanat uudestaan. Sitten hän tuli opetuslasten tykö ja sanoi heille, te nukutte vielä ja lepäätte. Katso, hetki on lähellä ja ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Nouskaa, lähtekäämme. Katso, se on lähellä, joka minut kavaltaa. Ja katso, hänen vielä puhuessaan tuli Juudas, yksi niistä 12, ja hänen kanssaan lukuisa joukko ylipappien ja kansan vanhinten luota miekat ja seipäät käsissä. Ja se, joka hänet kavalsi, oli antanut heille merkin sanoen, se, jolle minä suuta annan, hän se on, ottakaa hänet kiinni. Ja kohta hän meni Jeesuksen luo ja sanoi, terve, rabbi, ja antoi hänelle suuta. Niin Jeesus sanoi hänelle, ystäväni, mitä varten sinä tänne tulit? Silloin he tulivat Jeesuksen luo, kävivät hänen käsiksi ja ottivat hänet kiinni. Ja katso, eräs niistä, jotka olivat Jeesuksen kanssa, ojensi kätensä. Veti miekkansa ja iski ylimmäisen papin palvelijaa ja sivalsi häneltä pois korvan. Silloin Jeesus sanoi hänelle, pistä miekkasi tuppeen, sillä kaikki, jotka miekkaan tarttuvat, ne miekkaan hukkuvat. Vai luuletko, etten voisi rukoilla isääni, niin että hän lähettäisi heti minulle enemmän kuin 12 legioonaa enkeleitä? Mutta kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, jotka sanovat, että näin pitää tapahtuman? Sillä hetkellä Jeesus sanoi joukolle, niin kuin ryöväriä vastaan te olette lähteneet minua miekoilla ja seipäillä vangitsemaan. Joka päivä minä olen istunut pyhäkössä opettamassa, ettekä ole ottaneet minua kiinni. Mutta tämä kaikki on tapahtunut, että profeettain kirjoitukset kävisivät toteen. Silloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakenivat. Mutta Jeesuksen kiinniottajat veivät hänet ylimmäisen papin Kaifaan eteen, jonne kirjan oppineet ja vanhimmat olivat kokoontuneet. Ja Pietari seurasi häntä taampana ylimmäisen papin esipihaan asti. Ja hän meni sinne ja istui palvelijain joukkoon nähdäksensä, kuinka lopulta kävisi. Mutta ylipapit ja koko neuvosto etsivät väärää todistusta Jeesusta vastaan tappaaksensa hänet. Mutta eivät löytäneet, vaikka monta väärää todistajaa oli tullut esille. Mutta vihdoin tuli kaksi, ja he sanoivat, tämä on sanonut. Minä voin hajottaa maahan Jumalan temppelin ja 3 päivässä sen rakentaa. Silloin ylimmäinen pappi nousi ja sanoi hänelle, etkö vastaa mitään siihen, mitä nämä todistavat sinua vastaan. Mutta Jeesus oli vaiti. Niin ylimmäinen pappi sanoi hänelle, minä vannotan sinua elävän Jumalan kautta, että sanot meille, oletko sinä Kristus, Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle, sinäpä sen sanoit, mutta minä sanon teille, tästä edestä saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvien päällä. Silloin ylimmäinen pappi repäisi vaatteensa ja sanoi, hän on pilkannut Jumalaa, mitä me enää todistajia tarvitsemme. Katso, nyt kuulitte hänen pilkkaamisensa. Miten teistä on? He vastasivat sanoen, hän on vikapää kuolemaan. Silloin he sylkivät häntä silmille ja löivät häntä nyrkillä kasvoihin ja toiset sivalsivat häntä poskelle ja sanoivat, profeetoi meille, Kristus, kuka se on, joka sinua löi? Mutta Pietari istui ulkopuolella esipihassa ja hänen luoksensa tuli muuan palvelijatar ja sanoi, sinäkin olit Jeesuksen galilealaisen seurassa. Mutta hän kielsi kaikkien kuullen ja sanoi, en ymmärrä mitä sanot. Ja kun hän oli mennyt ulos portille, näki hänet toinen nainen ja sanoi siellä oleville, tämäkin oli Jeesuksen nasarettilaisen seurassa. Ja taas hän kielsi valalla vannoen, en tunne sitä miestä.
Vähän sen jälkeen tulivat ne, jotka siinä seisoivat ja sanoivat Pietarille, totisesti sinä myös olet yksi heistä, sillä kieli murteesikin ilmaisee sinut. Silloin hän rupesi sadattelemaan ja vannomaan, en tunne sitä miestä, ja samassa lauloi kukko. Niin Pietari muisti Jeesuksen sanat, jotka hän oli sanonut, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti minut kiellät. Ja hän meni ulos ja itki katkerasti. 27. luku. Mutta aamun koittaessa kaikki ylipapit ja kansan vanhimmat pitivät neuvoa Jeesusta vastaan tappaaksensa hänet. Ja he sitoivat hänet ja veivät pois ja antoivat hänet maaherran Pilatuksen käsiin. Kun Juudas, hänen kavaltajansa, näki, että hänet oli tuomittu, silloin hän katui ja toi takaisin ne 30 hopiarahaa ylipapeille ja vanhimmille ja sanoi, minä tein synnin, kun kavalsin viattoman veren. Mutta he sanoivat, mitä se meihin koskee, katso itse eteesi. Ja hän viskasi hopiarahat temppeliin, lähti sieltä, meni pois ja hirttäytyi. Niin ylipapit ottivat hopiarahat ja sanoivat, ei ole luvallista panna näitä temppelirahastoon, koska ne ovat veren hinta. Ja neuvoteltuaan he ostivat niillä savenvalajan pellon muukalaisten hautausmaaksi. Sen tähden sitä peltoa vielä tänäkin päivänä kutsutaan veripelloksi. Silloin kävi toteen, mikä on puhuttu profeetta Jeremian kautta, joka sanoo, ja he ottivat ne 30 hopiarahaa hinnan siitä arvioidusta miehestä, jonka he olivat israelilaisten puolesta arvioineet ja antoivat ne savenvalajan pellosta, niin kuin Herra oli minun kauttani käskenyt. Mutta Jeesus seisoi maaherran edessä. Ja maaherra kysyi häneltä sanoen, oletko sinä juutalaisten kuningas? Niin Jeesus sanoi, sinäpä sen sanot. Ja kun ylipapit ja vanhimmat häntä syyttivät, ei hän mitään vastannut. Silloin Pilatus sanoi hänelle, etkö kuule, kuinka paljon he todistavat sinua vastaan? Mutta hän ei vastannut yhteenkään hänen kysymykseensä, niin että maaherra suuresti ihmetteli. Oli tapana, että maaherra juhlan aikana päästi kansalle yhden vangin irti, kenenkä he tahtoivat. Ja heillä oli silloin kuuluisa vanki, jota sanottiin Barabbaksi. Kun he nyt olivat koolla, sanoi Pilatus heille, kummanko tahdotte, että minä teille päästän, Barabbaanko vai Jeesuksen, jota sanotaan Kristukseksi? Sillä hän tiesi, että he kateudesta olivat antaneet hänet hänen käsiinsä. Mutta kun hän istui tuomarin istuimella, lähetti hänen vaimonsa hänelle sanan, älä puutu siihen vanhurskaaseen mieheen, sillä minä olen tänä yönä unessa paljon kärsinyt hänen tähtensä. Mutta ylipapit ja vanhimmat yllyttivät kansaa anomaan Barabbasta, mutta surmauttamaan Jeesuksen. Ja maaherra puhui heille ja sanoi, kummanko näistä kahdesta tahdotte, että minä teille päästän? Niin he sanoivat, Barabbaan. Pilatus sanoi heille, mitä minun sitten on tehtävä Jeesukselle, jota sanotaan Kristukseksi? He sanoivat kaikki, ristiin naulittakoon. Niin maaherra sanoi, mitä pahaa hän sitten on tehnyt? Mutta he huusivat vielä kovemmin sanoen, ristiin naulittakoon. Ja kun Pilatus näki, ettei mikään auttanut, vaan että meteli yhä yltyi, otti hän vettä ja pesi kätensä kansan nähden ja sanoi, viaton olen minä tämän miehen vereen, katsokaa itse eteenne. Niin kaikki kansa vastasi ja sanoi, tulkoon hänen verensä meidän päällemme ja meidän lastemme päälle. Silloin hän päästi heille Barabbaan, mutta Jeesuksen hän ruoskitti ja luovutti ristiin naulittavaksi. Silloin maaherran sotamiehet veivät Jeesuksen mukanaan palatsiin ja keräsivät hänen ympärilleen koko sotilasjoukon. Ja he riisuivat hänet ja panivat hänen päällensä tulipunaisen vaipan ja väänsivät orjan tappuroista kruunun, panivat sen hänen päähensä ja ruovon hänen oikeaan käteensä. Polvistuivat hänen eteensä ja pilkkasivat häntä ja sanoivat,
terve, juutalaisten kuningas. Ja he sylkivät häntä, ottivat ruovon ja löivät häntä päähän, ja kun he olivat häntä pilkanneet, riisuivat he häneltä vaipan, pukivat hänet hänen omiin vaatteisiinsa ja veivät hänet pois ristiinnaulittavaksi. Ja matkalla he tapasivat kyreniläisen miehen, jonka nimi oli Simon. Hänet he pakottivat kantamaan hänen ristiänsä. Ja tultuaan paikalle, jota sanotaan Golgataksi, se on pääkallon paikaksi, he tarjosivat hänelle juotavaksi katkeralla nesteellä sekoitettua viiniä, mutta maistettuaan hän ei tahtonut sitä juoda. Ja kun he olivat hänet ristiinnaulinneet, jakoivat he keskenään hänen vaatteensa, heittäen niistä arpaa. Sitten he istuutuivat ja vartioivat häntä siellä, ja he olivat panneet hänen päänsä yläpuolelle hänen syynsä julki, näin kirjoitettuna: tämä on Jeesus, juutalaisten kuningas. Silloin ristiinnaulittiin hänen kansansa 2 ryöväriä, toinen oikealle ja toinen vasemmalle puolelle, ja ne, jotka kulkivat ohitse, herjasivat häntä, nyökyttivät päätänsä ja sanoivat: sinä, joka hajotat maahan temppelin ja 3 päivässä sen rakennat, auta itseäsi, jos olet Jumalan poika, ja astu alas ristiltä. Samoin ylipapit ja kirjanoppineet ja vanhimmat pilkkasivat häntä ja sanoivat: muita hän on auttanut, itseään ei voi auttaa. Onhan hän Israelin kuningas, astukoon nyt alas ristiltä, niin me uskomme häneen. Hän on luottanut Jumalaan, vapahtakoon nyt Jumala hänet, jos on häneen mielistynyt, sillä hän on sanonut: minä olen Jumalan poika. Ja samalla tavalla herjasivat häntä ryöväritkin, jotka olivat ristiinnaulitut hänen kansansa. Mutta 6. hetkestä alkaen tuli pimeys yli kaiken maan, ja sitä kesti hamaan 9. hetkeen. Ja 9. hetken vaiheilla Jeesus huusi suurella äänellä sanoen: Eeli, Eeli, lama sabaktani, se on Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Sen kuullessaan sanoivat muutamat niistä, jotka siinä seisoivat: hän huutaa Eliasta. Ja kohta muuan heistä juoksi ja otti sienen, täytti sen hapan viinillä, pani sen ruovon päähän ja antoi hänelle juoda. Mutta muut sanoivat: annas, katsokaamme, tuleeko Elias häntä pelastamaan. Niin Jeesus taas huusi suurella äänellä ja antoi henkensä. Ja katso, temppelin esirippu repesi 2 ylhäältä alas asti, ja maa järisi, ja kalliot halkesivat. Ja haudat aukenivat, ja monta nukkuneiden pyhien ruumista nousi ylös. Ja he lähtivät haudoistaan, ja tulivat hänen ylösnousemisensa jälkeen pyhään kaupunkiin, ja ilmestyivät monelle. Mutta kun 100 päämies ja ne, jotka hänen kanssaan vartioitsivat Jeesusta, näkivät maan järjestyksen ja mitä muuta tapahtui, peljästyivät he suuresti ja sanoivat: totisesti tämä oli Jumalan poika. Ja siellä oli monta naista, jotka olivat Galileasta seuranneet Jeesusta ja palvelleet häntä. He seisoivat taampana katselemassa. Heidän joukossaan oli Maria Magdalena ja Maria, Jaakobin ja Joosefin äiti ja Zebedeuksen poikain äiti. Mutta illan tultua saapui rikas mies Arimatiasta kotoisin nimeltä Joosef, joka hänkin oli Jeesuksen opetuslapsi. Hän meni Pilatuksen luo ja pyysi Jeesuksen ruumista. Silloin Pilatus käski antaa sen hänelle. Ja Joosef otti ruumiin, kääri sen puhtaaseen liinavaatteeseen ja pani sen uuteen hautakammioonsa, jonka oli hakkauttanut kallioon. Ja hän vieritti suuren kiven hautakammion ovelle ja lähti pois. Ja siellä olivat Maria Magdalena ja toinen Maria, jotka istuivat vastapäätä hautaa. Seuraavana päivänä, joka oli valmistuspäivän jälkeinen, ylipapit ja fariseukset kokoontuivat Pilatuksen luo ja sanoivat: Herra, me muistamme sen villitsijän vielä eläessään sanoneen: 3 päivän kuluttuaan minä nousen ylös.
Käske siis tarkasti vartioida hautaa kolmanteen päivään asti, etteivät hänen opetuslapsensa tulisi ja varastaisi häntä ja sanoisi kansalle, hän nousi kuolleista, ja niin viimeinen villitys olisi pahempi kuin ensimmäinen. Niin Pilatus sanoi heille, tuossa on vartijaväkiä, menkää, vartioikaa niin hyvin kuin taidatte. Niin he menivät ja turvasivat haudan lukitsemalla kiven sinetille ja asettamalla vartijat. 28. luku. Ja kun sapatti oli päättynyt ja viikon ensimmäisen päivän aamu koitti, tulivat Maria Magdalena ja se toinen Maria katsomaan hautaa. Ja katso, tapahtui suuri maanjäristys, sillä Herran enkeli astui alas taivaasta, tuli ja vieritti kiven pois ja istui sille. Hän oli näöltään niin kuin salama, ja hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi. Ja häntä peljästyen vartijat vapisivat ja kävivät ikään kuin kuolleiksi. Mutta enkeli puhutteli naisia ja sanoi heille, älkää te peljätkö, sillä minä tiedän teidän etsivän Jeesusta, joka oli ristiin naulittu. Ei hän ole täällä, sillä hän on noussut ylös, niin kuin hän sanoi. Tulkaa, katsokaa paikkaa, jossa hän on maannut. Ja menkää kiiruusti ja sanokaa hänen opetuslapsillensa, että hän on noussut kuolleista. Ja katso, hän menee teidän edellänne Galileaan. Siellä te saatte hänet nähdä. Katso, minä olen sen teille sanonut. Ja he menivät kiiruusti haudalta peloissaan ja suuresti iloiten ja juoksivat viemään sanaa hänen opetuslapsillensa. Mutta katso, Jeesus tuli heitä vastaan ja sanoi, terve teille! Ja he menivät hänen tykönsä, syleilivät hänen jalkojaan ja kumartaen rukoilivat häntä. Silloin Jeesus sanoi heille, älkää peljätkö, menkää ja viekää sana minun veljilleni, että he menisivät Galileaan, siellä he saavat minut nähdä. Mutta heidän mennessään katso, muutamat vartijaväestä tulivat kaupunkiin ja ilmoittivat ylipapeille kaikki, mitä oli tapahtunut. Ja nämä kokoontuivat vanhinten kanssa ja pitivät neuvoa ja antoivat sotamiehille runsaat rahat ja sanoivat, sanokaa, että hänen opetuslapsensa tulivat yöllä ja veivät hänet varkain meidän nukkuessamme. Ja jos tämä tulee maaherran korviin, niin me lepytämme hänet ja toimitamme niin, että saatte olla huoletta. Niin he ottivat rahat ja tekivät niin kuin heitä oli neuvottu. Ja tätä puhetta on levitetty juutalaisten kesken ja sitä kerrotaan vielä tänäkin päivänä. Ja ne 11 opetuslasta vaelsivat Galileaan sille vuodelle, jonne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Ja kun he näkivät hänet, niin he kumartain rukoilivat häntä, mutta muutamat epäilivät. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskennyt teidän pitää, ja katso, minä olen teidän kansanne joka päivä maailman loppuun asti.